Tervetuloa taas tämän podcastin pariin. Tällä kertaa tähdet kertovat näkökulmia valokuvaamiseen. Eli valokuvaus olisi meidän tämän päivän aiheena. Tämän podin juontajinahan toimimme minä, Teemu Villamo. Ja Juha Ajanperä täällä, terve vaan kaikille. Ja meillä on tällä kertaa mukana myös vieras. Eli meidän vieraamme tähän valokuvausjaksoon on Ville Bröijer. Tervetuloa. Kiitos vaan, kiva olla täällä. Sä, Ville, olet ehkä vähän uudempi tuttavuus meillä, mutta viime aikoina ollaan törmäytynyt näissä Ursan tähtiharrastustapahtumissa ja olet tietääkseni hyvinkin innokas valokuvaaja. Näin väittävät ainakin. No, haluatko esitellä itseäsi tässä, niin kerro itsestäsi, mitä nyt haluat tällä julkisesti kertoa. Joo, tosiaan Ville Bröijer, mä oon nykyään kotoisin Keravalta, alun perin Hollolasta tuolta Lahenkupeesta ja 30-vuotias työkseni ympäristöinsinööri, mutta mä oon tämmöinen utelias sielu ja astrokuvaaja tosiaan. Mulla nyt on tässä varmaan 15 vuotta enemmän ja vähemmän kaiken näköistä valokuvaamista takana. Valtaosa ajasta tullut myöskin kuvattua tähtitaivasta ja maisemia siinä samalla tavalla tai toisella. Ja siinäpä se nyt oikeastaan varmaan pähkinänkuoressa aika paljon tullut kaikenlaista kuvattua. Tähtiyhdistyshommissa nyt vähän tosiaan, siis aika pitkään meni ennen kuin lähti tähtiyhdistyksiin mukaan, mutta se tapahtui tuossa varmaan 5 tai 6 vuotta sitten vasta, että tässä on silleen verrattain vähän aikaa tullut vielä pyörittyä. Ja mikä tämä sun yhdistys on, missä sä vaikutat? No alun perinhan mä asuin vielä Lahdessa silloin, niin Lahden Ursaahan mä lähdin ja aika pian sitten päädyin jo aktiiviksikin sinne hallituksenkin ja muuta. Sitten tässä 3 vuotta sitten muutin tänne Keravalle, niin täällä nyt sitten tullut pyörittyä tuossa Keski-Uudenmaan Altairin riveissä myöskin aktiivina. Ja koska Never Stop the Madness, niin tässä pitää kuulua moneen yhdistykseen näköjään samaan aikaan, että saa kaikki hyödyt irti, niin tässä nyt ollaan sitten jääty näihin jäseniksi molempiin. Ja lisäksi on sitten vielä Tampereen Ursassakin jäsenenä nykyään ja sitten vielä tässä valtakunnallisessa Ursassa. Ihan laaja kattaus siinä. Sittenhän sulla on myös tällainen YouTube-kanava, mihin sä teet tällaista tähtiharrastussisältöä, niin haluatko siitä kertoa jotain? Joo, sen mä starttasin tosiaan siinä 2023 muistaakseni. Mä ajattelin, että yllättävän vähän on Suomessa niin kuin tämmöistä, niin kuin, tai siis niin kuin suomalaista tähtiharrastaja-kontenttia YouTubessa. Niin mä ajattelin, että mikäs tässä nyt sitten aloitellaan tällä. Ja sieltä on tullut kyllä tosi hyvää palautetta. Siis niin kuin, pääosin sehän on ollut semmoista niin kuin tähtikuvausreissujen dokumentointia, fiilistelyä ja sitten satunnaisia semmoisia niin kuin timelapse-videoita ja tämmöistä. Mutta selkeästi niin kuin on kaivattu lisää. Ainoa ongelma vaan se, että kun on työssä käyvä ihminen ja on miljoona harrastusta ja tähtiyhdistysasiat päälle, niin se on nyt harmittavasti jäänyt niin vähälle vielä. Mutta siellä muutama video on ja lisää on kyllä varmasti tulossa, ei ole siitä kiinni. No niin, laitetaan linkki tähän Villan omaan YouTube-kanavaan tähän tämän videon kuvaukseen, niin voitte myös sen käydä tsekkaamassa sieltä. Hauskaa tällaista YouTube-kanavien välistä yhteistyötä ehkä tässä nyt sitten harrastetaan. Sitten sä, Ville, sä erehdyit mulle mainitsemaan, että olet kuunnellut läpi kaikki nämä meidän podcastin aiemmat jaksot. Niin nyt on ihan pakko kysyä sulta, että onko siellä joku, minkä osaisit mainita sun suosikkijaksoksi? Joo, kyllä täytyy myöntää, että mä nautin todella paljon siitä silloin, kun Jaakko Alakops oli vieraana Luontoilta podcast. Se oli mun mielestä tosi mukava. Jaakko on muutenkin tosi mukava ihminen ja sattuu olemaan myöskin ympäristöalalla töissä, niin kuin itsekin olen, niin se tietysti on vaikuttanut paljon meidän keskinäiseen dynamiikkaan, mutta yleisellä tasolla niin se oli tosi mielenkiintoista kuunneltavaa tietysti, koska
niin kuin siis tämmöinen, varsinkin tämä maisematähtikuvaaminen, niin sehän on paljon myöskin luonnossa liikkumista, ja mä en voinut olla samaistumatta niin moniin kommelluksiin. Toki mulla ei ole tullut karhuja vielä ainakaan vastaan, täytyy koputtaa puuta, eli omaa päätäni, mutta kyllä niin kuin samaistuin monesti, että, niin kuin, että se on aika jännittävää olla yksin liikenteessä kuvaamassa tuolla pimeässä. Mutta Jaakko veti kyllä ihan pohjanoteerauksen niillä sen tarinoilla siellä, niin mä ihan nauroin ihan hysteerisesti välillä sen kanssa, että se oli tosi mielenkiintoista kuunneltavaa, ja siinä oli paljon hyvää asiaa teiltä kaikilta. No niin, mahtavaa. Kiitos. Ja terveiset Jaakolle, jos satut tämän kuuntelemaan. Joo, tosiaan niin hauska kuulla, Ville, että tykkäsit tuosta jaksosta, ja sellainen yhtymäkohta sitten tosiaan tuohon luontoiltajakson ja tämän jakson välillä on se, että mä olen molemmat jaksot osaltani osallistun näihin täältä ulko-olosuhteesta, ja silloin viimeksi, no itse asiassa molemmilla kerroilla olin täällä niin kuin meriluonnon ääressä täällä Meriporissa, ja silloin mä olin siinä jaksossa mä olin tuolla Herrainpäivien rannalla tuossa Yyterin alueella, ja nyt mä tulin tänne Mäntyluotoon tänne Kallon saareen, missä on tänne avoimelle Selkämeren ulapalle, ja tämä on todella yksi mun lempipaikkoja koko maailmassa, ja todella semmoinen niin inspiroiva ja semmoinen niin paikka, missä niin sielu lepää, ja tänne on aina kiva tulla, ja just niin kuin nämä meidän kesät tuppaa olemaan vähän, vaikkakin vähän lumisia, niin kuitenkin sillä tavalla lyhyitä, että täytyy koittaa maksimoida luonnossa vietetty aika, niin mielestäni tämä on aivan erinomainen tapa siihen, että sitten meillä on kohta toi marraskuu, ja siellä sitä saa sitten sisällä taas kyhjöttää, että kiva tulla ulos, kun se on mahdollista. Kyllä. Tuossa edellisessä jaksossa, joka oli tämä meidän ensimmäinen live-jakso, joka me äänitettiin tuolla Ursan tämän kesäisessä Kygnus-tapahtumassa Säkylässä, niin siinä tuli kovaan ääneen uhottua, että kaikenlaisia havaintohaasteita, joita meidän sitten siellä Säkylän yössä ja osapäivässäkin piti toteuttaa, ja tuli nyt siinä jakson aikana luvattua, että seuraavassa jaksossa sitten kerromme, miten näiden kanssa kävi. Niin kai meidän täytyy tämä lupaus nyt lunastaa ja kertoa. Ja Ville, sähän olit myöskin mukana tuolla Kygnuksella, niin mahdollisesti myöskin osallistuit joidenkin näiden asioiden havaitsemiseen. Mä kirjoitin itselleni ylös, kuuntelin ihan läpi ton, että mitä kaikkea viime jaksossa tulikaan puhuttua ja mitä siinä nyt luvattiin, että yritetään havaita, ja kirjoitin ylös nämä eri asiat, mitä tuli luvattua, niin ettei vain vahingossakaan tullut luvattua mitään liikoja. Käynkö mä läpi tästä nyt nämä eri anna palaa. kohteet, mitä luvattiin? Ensimmäinen oli, että meidän piti yrittää määrittää rajamagnitudi. Se oli siis 16. heinäkuuta alkaen, ja rajamagnitudihan tarkoittaa sitä, että sitten kun yö koittaa, niin mikä on se himmein kohde, mitä pystyy taivaalta löytämään. Kun kesäyöt vielä ovat valoisia, niin ihan kaikista himmeimmät ei erotu. Mutta tietääkseni kukaan siellä ei nyt ihan niin kuin, järjestelmällisesti yrittänyt tätä sitten kuitenkaan. Ainakaan en näe itse nähnyt, että kukaan olisi. Se oli niin hyvässä piilossa. Että... Joo, se siitä rajamagnitudista, niin, eli tosiaan jos ajatellaan just nimenomaan sitä Sygnuksen aikaa, koska se oli tosiaan nämä haasteet ennen kaikkea nimenomaan sen Sygnuksen aikaan, niin kyllä itse sen verran kattelin siinä Sygnuksen torstai-perjantai vastaisena yönä, koitin katsella sen yötaivalle sillä silmällä, että miten himmeitä tähtiä sieltä näkyisi, mutta siinä oli sellainen tilanne, että siellä oli varsin kirkkaat valaisevat yöpilvet, jotka jopa sitten olivat niin kirkkaita, että jopa haittasivat tähtien näkymistä. No, mutta se oli onneksi positiivinen ongelma. Oli sitten näitä yöpilviä tilalla. Se oli kyllä todella positiivinen. Joo, eli tosiaan mä sen verran, no yksi oli esimerkiksi se, että Pohjan tähti ja Kohappi erottu pienen karhun tähdistöstä, ja nehän on luokkaa 2 magnitudia.
se nyt voitaneen sanoa, että sen yön rajamagnituudi oli luokkaa 2. Eli siinä mentäisiin niin sen osalta. Niin, Kohaab on tämä pienen karhun toiseksi kirkkain tähti, joka on siellä vähän toisessa päässä kuin Pohjan tähti. Eikö näin? Joo, kyllä. Ja se, että kun mä olen visuaalisesti rajamagnitudin määrittänyt, niin mä olen yleensä katsonut aina sitä pienen karhun seutua juuri siitä syystä, että se on aina samalla korkeudella taivasta, jolloin sieltä määritetyt rajamagnitudit ovat keskenään vertailukelpoisia, Niin, totta. koska siellä se on aina samalla korkeudella. Niin, kyllä mä uskallan kohtuullisen luotettavasti sanoa, että se oli noin luokkaa 2 sen yön rajamagnitudi. No niin, hyvä. Valaisevat työpilvet, tässä tuli mainittuakin, niitä siellä sitten katseltiin oikein olan takaa. Sitten oli tämmöinen haaste, että löytyisikö jotain planeettoja tai mahdollisesti kirkkaimpia tähtiä jopa päivätaivaalta. Venus taisi olla ainoa. Joo, Venushan näkyi siinä, taisi olla se, oliko se justiin se, taisi olla se torstai-ilta, siinähän, kun aurinko oli vielä horisontin yläpuolella oikein reilusti. Vai oliko se perjantai? Voi olla molempina päivinä itse asiassa. Perjantai oli ainakin se, kun Venus oli lähellä kuun sirppiä. Joo, juu. Niin tämä oli myös yksi haaste, mikä siinä heitettiin, että yrittäkääpäs nähdä toi. Ja se onnistuttiin näkemään tosiaan kuun sirppi. Joo. Niin viimeinen haaste oli vielä, että miten kapean kuun sirpin pystyy löytämään. Niin silloin sattuu olemaan hyvin nuori kuu. Mä tarkistin nyt, että sen kuun, eli niin kuin mitä pitkä aika on mennyt siitä, kun oli uusi kuu, niin noin 3,5 vuorokautta oli sen kuun sirpin ikä, että aika kapea oli vielä, ja se me löydettiin siinä iltataivaalla, ja Venus siitä aika läheltä sitä sitten myöskin. Joo, ja se oli hauska. Mä itse asiassa katoin sitä 2 kertaa sinä päivänä, silleen päivällä siinä, ja sitten illalla uudestaan, niin sitten taas konkretisoitu hyvin tämä, niin kuin, että kuinka kuistilla voi ihminen välillä olla siinä, kun on hauskaa. Että mä etsin sitä sitten illalla sieltä lähes samalta paikalta, mutta sitten mä totesin, että ei vitsi, että sehän onkin jo toisella puolella sitä Venusta. Että se kuu on kulkenut niin ripeästi siellä, että se on niinku hassua kyllä joo, että kuinka nopeasti se kuu vipeltää siellä. Että jos sä teet tämmöistä vertailua sulla on ihan selkeä tämmöinen konjunktio, niin että kohteet on niin lähekkäin toisiaan, niin kumma juttu vaan, niin ei se välttämättä muutaman tunnin päästä niin ole enää yhtään siinä samassa paikassa sitten enää, mihin olet äsken yrittänyt verrata niitä keskenään. Joo, se kyllä. Välillä yllättää itseäänkin tosiaan toi, että miten nopeasti etenkin kuu saattaa taivaalla liikkua. Joo, eli kyllä tosiaan niin päivä taivaalta löytyi kapea kuunsirppi ja Venus-planeetta oikein, hyvin, mutta löytyy kuitenkin. Ja useampi havaitsija sen siellä onnistui näkemään molemmat, että nämä nyt ainakin onnistuneesti sieltä löydettiin. Otitteko kumpikaan kuvia niistä? Ei tullut otettua. Joo, ei tullut itsekään kuvattua, että ihan tyydyin tällaiseen visuaalihavaintoon sitten vain että Mä nappasin kuvan. En muista saiko puhelimella, mutta ainakin järkkärillä sai kyllä erottumaan. No niin. Ja sä olet, oikein hyvä. Myöskin olit näitä valaisevia yöpilviä ainakin kuvannut siellä. No joo, 3 kameralla. No niin. Se oli hyvä. Joo, se oli hyvä yhdellä kameralla olskaa, koko taivaan täydeltä ja sitten yhdellä sitten panoraamakuvia ja 3 sitten semmoista niin kuin vähän telempää, semmoisia yksittäisiä kohtia sieltä. Ja. Neitä timelapseja itse asiassa muuten kanssa löytyy siltä ekalta. Sehän oli se eka Kygnuksen torstai-perjantai välinen yö, eli eka niin kuin yö. Niitä oli parhaiten nähtävillä. Niin niistä löytyy timelapset tosiaan kanssa sieltä meidän YouTube-kanavalta, nyt muistin just. Sieltä voi käydä vilkuilemassa kyllä tosiaan. Sieltä näkyy meitä muitakin ihmisiä, kaikkia, ketä siinä etualalla pyörii. Se oli mun mielestä hauska semmoinen sommitelma siinä. Otetaan ihmiset taustalle hääräämään ja luonto tekee taikuuttaa siellä taustalla. Kyllä, oikein hienoa. Joo, se oli tosiaan näyttävä. Siis kesän väitän, että ihan menee jopa sille korkeammalle ykköspaikalle se pilvinäytelmä. Että se oli kesän heittämällä paras ja näyttävin ja laajin ja kirkkain.
Ja joo, mä kuvasin itse ihan filmikameralla, että mulla oli tosiaan kun tilanne oli se, että mä en ihan koko arsenaalia pystynyt roudaamaan mukaan sinne sykennyspaikalle, niin jouduin tekemään valintoja, että minkä kameran otan. Ja sillä kertaa päädyin sellaiseen, no filmikamera se kyllä oli, mutta se oli tämmöinen vähän automaattisempi filmikamera, mutta kyllä siinä manuaaliasetuksia löytyi sillä tavalla, että sen pystyi yöpilvet kuvaamaan. Ja ihan tällä kertaa värinegatiiville tuli kuvattua, että en ole saanut vielä filmiä kehitettyä, että en ole vielä nähnyt niitä kuvia, millaisia tuli, mutta sitten joskus aikana tulevissa jaksoissa, kun filmi on kehitetty ja kuvat on mulla nähtävissä, niin voi sitten arvioida niitä ja katsoa ja vaikka verrata niihin Villen digikuviin, että miten ne vertautuu toisiinsa. Joo, kyllä. Ja tässä nyt kun puhut filmistä ja digikuvauksesta, niin mainittakoon, että vähän mikä tämä meidän idea tässä valokuvausjaksossa nyt ehkä on. Että meitä on tässä nyt 3 eri keskustelijaa, josta kaikilla on vähän erilainen tausta valokuvaamisen parissa. Te nyt olette ihan kuvannut paljonkin, mä oon itse paljon vähemmän valokuvausta harrastanut. Ja Juhalla tosiaan tämä filmikuvaustausta, Villellä sitten tällainen digikuvaus enemmän. Ja se, mistä mä nyt ehkä sitten lähestyn tätä, erityisesti jos puhutaan niin kuin astrokuvaamista, niin mä lähestyn sitten sitä tästä tieteellisestä näkökulmasta, että aina kun mä oon harrastanut jotain tähtikuvausta, niin siinä ei ole ollut sitten niinkään tavoitteena ikään kuin saada mitään hienoa ja näyttävää kuvaa, vaan sitten saada jotain tiedettä tehtyä niillä kuvilla. Niin tällainen vähän ikään kuin eri näkökulmista lähestytään kaikki nyt tässä. Edustetaan vähän eri tyylistä astrokuvausta tässä melkein niin kuin paneelikeskustelu. Vähän niin kuin joo. Joo, kyllä. Mä voin vielä sen verran sanoa tästä mun omasta taustasta valokuvauksen kanssa, että niin kuin tällaisen sanotaan niin kuin tieteen tekemiseen tähtäävän astrokuvaamisen lisäksi mä oon lähinnä joskus lapsena. Muistan, kun mä sain, silloin digikamerat oli vielä uusinta uutta, ainakin tällainen niin kuin, kenen tahansa käytössä joskus siinä ihan 2000-luvun alussa, niin silloin mä olin tosi innoissani kyllä, kun sain vanhemmat osti mulle ihan oman digikameran ja jotain ehkä ennen kaikkea luontokuvausta yritin sitten sillä tehdä ja lintuja muun muassa innostuin kuvaamaan ihan paljon, mutta se harrastus mulla kyllä sitten pikkusen jäi. Entäs teidän taustanne valokuvaajina? Joo, no Ville voi varmaan aloittaa. Niin. No joo, täytyy tietysti sen verran sanoa, että ikinä ei ole liian myöhäistä, Teemu, eli no, toki. Vieläkin, niin ei muuta kuin... Okei, te voitte nyt yrittää innostaa mua takaisin tämän jakson aikana. Tarpeeksi kovaa propagandaa pöytään, niin kyllä lähtee. Joo. No tuossa äsken vähän puhuttiinkin näistä kustannusasioista, niin ihan vaan siis nopeasti siis siitä, että sehän ei tosiaan kallista ole oikeasti niin kuin päästä, varsinkin tähtikuvaamisessakin voi päästä halvallakin oikeasti tosi hyvin tuloksiin, että jos haluaa, niin kuin, tai jos miettii sitä, niin kuin, että onko se hirveän kallista, niin ei ole. Ei välttämättä ole valokuvaaminen, että monilla kalustoilla pärjää varsin hyvin, että se on enemmän melkein siitä asenteesta kiinni. Mutta tosiaan niin joo, no mulla nyt on tietysti niin kuin alun perin kuvaaminen lähti liikkeelle siis varmaan niin kuin ihan aluksi luontokuvaamisesta, mutta se tosi nopeasti meni niin kuin henkilökuvaamiseen. Tapahtumat, varsinkin häät oli semmoisia, mitkä ihan työllisti, että mä tein ihan keikkoja. Ja sitä kästikin jonkun aikaa yhdessä välissä Intissä, kun oli välissä, niin mä olin sielläkin itse asiassa tuossa Ruotuväki-lehdessä myöskin valokuvaajana. Että silleen niin kuin monessa sopassa on niin sanotusti oltu paljon tosi erilaisia mielenkiintoisia keikkoja. Autoja, ihmisiä, tuotteita, mitä ikinä. Mutta sitten jossain välissä tuli vähän se semmoinen, että kaikki, tai siis valokuvaajia on niin paljon, ja jotenkin pitäisi erottautua kaikista sillä omalla panoksella. Ja se brändääminen tulee jo niin iso osa siinä. Niin sitten mä mietin, että tässä on kyllä niin iso homma, että ehkä mä itsekriittisenä ihmisenä monesti soimaan itteeni liikaa asioista, niin ehkä tämä on vähän terveellisempi harrastus jättää vaan tuo tähtikuvaaminen jäljelle tuossa. Ei tarvitse kilpailla kuin itsellä kanssa niin sanotusti. Niin
sitten mä lopulta tein sen päätöksen jo, että mä hommaan elantoni jotenkin muuten, ja tämä on semmoinen niin kuin rakas, kiva harrastus, ei niin kuin sellainen, mitä tehdään harrastukseksi ja työksi. Tämä on just siihen Jaakon jaksoon peilaten niin ihan täysin vastakohta, että Jaakkohan tuntuu, että se on niin kuin töissä ja vapaa-ajalla samaan aikaan koko ajan. Melkein toiset saa palkkaa, toiset ei. Mutta pakko tuohon tarttua sen verran, että niin kuin yleisemminkin kuin vain valokuvaamisen tai luontoharrastuksen parissa, niin olen huomannut, että ihmisillä on hyvin eri lähestymistapoja tähän niin kuin kysymykseen, että voiko harrastuksen ja työn yhdistää. Joo, mä oon huomannut tämän saman, että itse koin, että mä haluan pitää ne erillään, että ei ole semmoista yhtenäistä puuroa koko elämä, vaan mä voin selkeästi jaotella mun harrastuksia ja töitä. Mä taas kanssa on sitten ihan päinvastoin tämän suhteen, niin kuin Jaakko. Mutta joo, tosiaan, niin nyt se on sitten mennyt siihen, että nyt tulee sitten niin paljon tähtiyhdistyshommiakin tiimoilta tehtyä kaikkea tähtiharrastushömppää, niin tämä kuvaaminen menee tosi luontevasti tässä ohella, ja tämä on semmoista oikeasti kivaa harrastumista. Et käytännössä nyt tulee tosi paljon kuvattua, aina jos on kirkasta taivasta, niin kyllä se aina on vähän silleen mielessä, että no pitäisikö lähteä kuvaamaan. Et Suomessa on niin kumminkin vähän semmoisia ihan puhtaasti kirkkaita tähtiöitä, siis varmaan joku 20-40 kirkasta yötä vuodessa. Se on oikeasti loppupelissä aika vähän. Niin kyllä sitä pyrkii sitten hyödyntää kaikki, mitä irti lähtee. Ei haittaa, vaikka olisi työviikko, että sitä on menty välillä semmoisella liskolla siinä vielä menemään tuolla, että kyllä sitä jaksaa aina. Sitten tulee pilvistä jossain välissä taas ja sitten kerkee vähän taas lepäämään. Hyvä asenne. Kyllä. Joo, no mitäs Ville, niin minkälaisia kohteita, jos puhutaan niin kuin tästä astrokuvaus kautta maisemakuvaus kautta ilmakehän ilmiöt tästä tämmöistä laajasta kokonaisuudesta, niin minkä tyyppisiä juttuja sulla on, mitä sä kuvaat ja mitkä sua erityisesti kiinnostaa? Joo, toi oli hyvin kiteytetty melkein mitä astrokuvaus mun mielestä siis on, kun sehän on vähän häilyvä käsitekin tavallaan, mutta sehän käsittää nimenomaan niin kuin tähtikuvat, mutta myöskin maisemat ja ilmakehän ilmiöt, syvä taivas, kaikki nämä asiat. Mun mielestä kaikki nivoutuu hyvin yhdeksi niin kuin termiksi, mikä on astrokuvaus. Ja käytännössähän tämä on aiheuttanut sen lieveilmiön, että oikeastaan kaikki kiinnostaa. Ei oikeastaan niin kuin, vitsi, ihan niin kuin jos joku heittää sen vitsi, että kivetkin kiinnostaa, niin mua kiinnostaa oikeasti. Se on tietysti tämä, että geologiahan on, niin kuin, se nivoutuu myös tähtiharrastukseen, niin sehän vaikuttaa tähän tietysti. Kyllä. Mutta yleisesti joo, ilmakehän ilmiöt kaikissa laajuudessaan, oli se sitten revontulia, sateenkaaria, haloja, mitä vaan. Kaikki toimii päiväsaikaa, mutta se on niinku parasta, että kun ne toimii myös yöaikaa. Ne ei niinku kummaa toisiansa näe mikään näistä toisiinsa. Siis sä voit yhdistää kaikkea tässä hulluudessa keskenään. Sähän voit kuvata oikeasti niinku sumukaaria yöllä, sä voit kuvata haloja, mitä kuu aiheuttaa yöllä. Sä voit kuvata sinne taustallekin, siellä voi näkyä galakseja. Siis niinku, se on tää niinku niin semmoinen monipuolinen kuvauslaji, että ei ole mun mielestä niinku mitään siistimpää. Tosiaan ilmakehän ilmiöt, jonkun verran siis on syvää taivasta kuvannut, mutta sekin on pääasiassa ollut järkkärillä, kaukoputken läpi tai ilman, että sekin toimii ihan hyvin kummalla vaan. Ei tarvitse kaukoputkea, että voi kuvata tosiaan syvää taivasta. Että mä oon ihan kuvannut semmoisella järkkäri plus 135 millinen Samyangin F2-linssi, niin silläkin saa jo tosi laajoja syvän taivaan niin kuin kohteita kuvattua, ja ne on ollut ihan mielestäni ihan hienoja, että siinä on auttanut tietysti paljon se, että on seurantajalusta ja muuta alla, vaikka sekään ei ole pakollista. Minkälaisia kohteita pystyy kuvaamaan ilman kaukoputkea? No yleisesti kohteita tietysti
melkein kaikki ilmakehän ilmiöt tietysti, mutta sitten jos miettii itsessään puhtaasti tähtikuvaamista, niin Ja erityisesti ehkä miettinyt näitä syvän taivaan kohteita, joo. jotka ehkä mielletään just sellaisiksi nimenomaan kaukoputkella havaittaviksi Joo, kohteiksi. no se mielletään ihan syystäkin tietysti, koska kohteet ovat meidän aurinkokunnan ulkopuolella, eli syvä taivashan tarkoittaa sitä. Niin kyllä tuommoisella 135 millisellä linssilläkin ja näin, niin ihan saa vaikka galaksejankin näkyviin. Andromedan galaksihan näkyy jopa paljain silminkin hyvänä esimerkkinä. Niin voidaan karkeasti siis sanoa, että ihmisen näkö vastaa täyskennoisella kameralla 50 millistä linssiä. Polttoväli on suunnilleen sitä samaa luokkaa, jos näin niin kuin haluaa ajatella. Niin Okay. jos sä paljalla silmällä erotat Andromeda-galaksin, niin kyllä se erottuu 50 millisellä linssilläkin. Se on vaan hyvin pieni tuhnu siellä, riippuen tosi monista asioista, kuinka taivas on pimeä ja mikä läpinäkyvyys ja seeing ja kaikki asiat, mutta että ihan onnistuu noinkin. No 135 millisellä linssillä niin onnistuuhan sitten jo ihan valtavan paljon paremmin kuin 50 millisellä, eli vaikka monet kaasusumut, vetykaasusumut, niin kyllä niitä hyvin pystyy ottamaan. Nehän on siis jotkut ihan todellakin laajoja, että 50 milliselläkin meinaa loppua jo niin kuin kesken. Niitä pystyy kuvaamaan kyllä niin kuin tämmöisillä seteillä ihan vallanmaisesti. Kaasusumuja, galakseja ja jopa jotakin pallomaisia tähtijoukkoja ja avoimiakin siis totta kai. Että tästä tietysti seulaset on hyvä esimerkki. No aivan. Ja sellainen, sä sanoit 135 milliä oli se isompi. Joo. Eli sellainen 13,5 senttiä, niin sen kokoinen linssihän on, kyllähän se aika paljon valoa tosiaan kerää, niin kuin ihan keskikokoinen kaukoputki melkein itsessään. Joo, se on ihan vallan mainio, siis todella monet on ostanut tämän, varsinkin just tämän Samyangin 135 millisen f2-aukollisen linssin. Se on edullinen, koska siinä ei ole automaattitarkennusta. Kyllä. Tähtikuvaajahan ei semmoista lähtökohtaisesti tarvitse tuolla pimeässä ainakaan. Niin. Sitten sä sanoit, että automaattinen seurantajalusta olisi hyödyllinen varmaan tässä olla, eli se pitäisi sitten sen kameran suunnan ikään kuin samana, jotta se kohde pysyy kuvassa, niin siitä varmaan on ihan iso etu. No siitä on iso etu, mutta se ei tosiaan ole välttämätöntä. Että tosiaan just, jos miettii, että joku vaikka aloittaisi tähtikuvaamisen, niin ei todellakaan tarvitse. Että tästä on paljon keskusteltu netissä ja kaikkialla, että voiko päästä samaan lopputulokseen, että jos sä kuvaat yksittäisvalotuksia, mitkä kestää 2 sekuntia, versus seurantajalusta, millä sä voit ottaa vaikka 2 minuutin valotuksia. Niin loppupelissä, niin kun, kyllä niissä nyt niin kun voi havaita eroa, mutta siis niin kun, jos sä aloittelet harrastusta, niin ei siinä oikeasti välttämättä niin iso eroa loppupelissä huomaa. Että jos sä pinoat kuvia, niin sähän niin kun koko ajan parannat sitä sellaista signaalia, mitä sä niin kun keräät talteen siinä. Puhutaan niin kun tästä datan keräämisestä. Eli kummin vielä tämmöinen signal to noise ratio, missä paljon puhutaan netissä. Niin se pointti on vaan siis se, että sitä kohinaa poistetaan siitä kuvasta ja saadaan sitä oikeaa signaalia esille. Niin hyvän lopputulokseen pääset silläkin, että otat paljon yksittäisvalotuksia, mutta sä voit helpottaa sun elämää merkittävästi sillä, jos sä omistat seurantajalustan. Sitten sä voit kuvata pidempiä valotusaikoja, eli sulle tulee vähemmän kuvia. Ja siitä tietysti on paljon etua sitten, kun sä jälkikäsittelet niitä kuvia. Eli jos tätä kuuntelee joku, jolle nämä ei ole yhtään tuttuja asioita, niin sanottakoon, että siis kun kohdetta valotetaan pitemmän aikaa, niin silloin se kamera kerää pitemmän aikaa sitä valoa ja sitten saa himmeämpiä kohteita totta kai näkyviin, kun sieltä pitempään kerätään tätä valoa. Meidän ihmissilmähän toimii sillä, että me nähdään vaan ikään kuin reaaliajassa ne fotonit, joita meidän verkkokalvoon osuu just nyt, mutta meidän silmä ikään kuin kerää pitemmältä ajalta tätä valoa, mutta kamerassa on se etu sitten, että voidaan joissain tapauksissa vaikka läpi koko yön kerätä sitä valoa samasta kohteesta, niin sitten paljon himmeämpiä kohteita tulisi näkyviin. Entäs Juha? Joo, tosiaan siinä oli mielenkiintoinen toi
toi mitä Ville kerroit tuossa itselläkin on vähän niin kuin sillä samaa vikaa, että niin kuin siinä mielessä, että vähän niin kuin kaikki kiinnostaa. Että se on ollut niin kuin semmoinen, että mäkin on tullut ylipäätään siis harrastaneeksi tässä niin kuin näitä eri niin kuin kohteita ja ilmiöitä aika monipuolisesti niin kuin alkaen tuolta ilmakehän ilmiöstä niin kuin tuonne Deep Sky-kohteisiin, että oikeastaan vähän niin kuin kaikkea mahdollista on tullut jossain määrin, jossakin vaiheessa harrastettu, mutta sillä lailla niin kuin taustavalokuvaajana, niin no siis tosiaan, no sen verran mä olen teitä vanhempi, että mä olen lapsena 90-luvulla, niin olen silloin ensimmäisiä valokuvia ottanut filmikameralle, ja ne on ollut tällaisia niin kuin filmipokkareita, mitä oli silloin siihen aikaan, mutta sitten aika pian siinä, kun vuosituhat vaihtui, niin siinä sitten rupesi tosiaan vuosituhannen alussa tuli näitä ensimmäisiä digikameroita sitten markkinoille, ja se oli tietysti silloin hirveän uutta ja jännää, ja mullakin oli sitten sellainen, oli kaksikin semmoista digipokkaria sitten siinä, millä tuli kuvattua paljon, ja jossain vaiheessa tietysti pitihän se järkkärikin sitten hankkia, ja mulla oli aika pitkään, se oli aika tämmöinen perus tämmöinen Canoni 1100D järkkäri, jolla tuli kuvattua aika paljon, ja just nimenomaan ilmakehäpuolta. Mutta tuossa 2018 paikkeilla tuli sellainen homma, että silloin pääsi filmikärpänen puraisemaan oikein pahasti, ja silloin sitten tulin ostaneeksi sitten oikeastaan elämäni ensimmäisen filmijärkkäri, joka oli sitten tällainen Canon FTP QL, eli tällainen 70-luvun filmirunko ja siihen sitten optiikkaa, ja sehän lähti sitten lapasesta oikein niin kuin tosissaan se filmikuvaaminen, että tänä päivänä niin mun valokuvauksessa on sellainen käytäntö, että mä numeroin jokaisen filmin, jonka mä kuvaan, ja mä oon pyrkinyt aina, en ole siinä onnistunut, mutta mä oon pyrkinyt siihen, että jokainen filmi, jonka mä kuvaan, että sillä on yksilöllinen numero, mutta jokunen duplikaatti sinne on vahingossa saattanut tulla matkan varrelle, mutta sanotaan näin, että se mun 2018 sieltä alkaen, niin mun kuvaamien filmien määrä, se menee jossain 550 paikkeilla tällä hetkellä. Wow. Ja se sitten tosiaan käsittää niin kuin erilaisia filmityyppejä, on kuvannut niin kuin sanotaan mustavalkonegatiiveja, värinegatiiveja, väridiaa ja mustavalkodiaa. Mä oon tällaisia kuvannut itse ja mullahan on sitten kotona oma kotipimiö, eli tosiaan on tuonne Rivari 2 asunto, ja siellä on sitten tämmöinen vaatekomero, ja siinä meni sitten prioriteetit sillä tavalla uusiksi, että vaatteet saavat väistyä, ja sitten laitoin sitten tilalle pimiön. Kai sulla on jotain vaatteita sun kotona silti vielä. Toki sentään, mutta ne vaihtoivat vain paikkaa. Okei, joo. Joo. Mutta joka tapauksessa filmin kehittäminen itsessään, mustavalkofilmin kehittäminen, se on varsin kohtuullisen helppoa ja yksinkertaista mustavalkonegatiivin kehittäminen. Se ei välttämättä edes vaadi pimiötä, mutta se, että jos haluat itse tehdä sellaisia perinteisiä paperikuvia itse vedostamalla niin suurennuskoneella, niin se sitten vaatii semmoiseen jonkin pimeän tilan, pimeän huoneen, mitä sitten pimiöksi kutsutaan, ja sitä varten se sitten on. Mähän tosiaan teen itse niin kuin vedostan niitä kuvia siellä vanhan tyyliin pimiä työskentelyä, ja niitä on sitten kertynyt myös jonkun verran noita kuvia ja sitten sellainen kuriositeetti, mistä mä voisin ehkä erityisesti tässä mainita, mitä mä olen myös harrastanut, eli toi mustavalkodiojen tekeminen, eli tosiaan kun yleisesti ottaen filmistä puhutaan, niin meillä on periaatteessa kahden tyyppistä filmiä, että meillä on negatiivifilmiä ja sitten positiivifilmiä, eli negatiivifilmi on semmoinen, että se kuva on siinä negatiivissa
siinä filmissä niin kuin näkyy negatiivikuvana, eli ikään kuin musta ja valkoinen ovat päinvastoin kuin tässä niin kuin reaalimaailmassa tumma ja vaalea. Ja sitten taas positiivifilmi näyttää sen kuvan juuri niin kuin se on, kuten reaalimaailmassa on. Ja tosiaan niin niin kuin jos ajatellaan toi mustavalko diafilmi, niin se on semmoinen erikoisuus, että sitä tuossa pari vuotta sitten, viime vuonna se oli, kun mä rupesin sitä kokeilemaan. Eli ideana on se, että siinä lähtökohtana periaatteessa siinä on negatiivifilmi, ja sitten sille tehdään tällainen niin sanottu käänteiskehitys, eli tehdään negatiivifilmistä positiivifilmi. Ja sitten sillä on tullut kuvattua sellaisella filmillä niin sitten näitä, no pääasiassa jotakin ilmakehän ilmiöitä on kuvannut, valaisevia yöpilviä, haloja, sitten no aurinkoa ja kuuta olen myöskin kokeillut kuvata tällaisella filmillä, ja kyllä niistä ihan kivoja tuli, mutta se täytyy todeta, että se tämmöiseen negatiivifilmiin verrattuna se niin sanottu käänteiskehitys, mikä siinä tehdään, niin se on huomattavasti paljon monimutkaisempi ja työläämpi, ja siinä on kaikenlaisia mutkia matkassa sitten ja tuossa nyt, kun olin sitä nyt jo useamman filmin ehtinyt sellaistakin kuvata ja käänteiskehittää ja laittaa diakehyksiä ja kaikkeen niin tuli vähän sellainen tunne sen osalta, että ehkä tämä on nyt nähty ja mä taidan jatkossa keskittyä pääasiassa taas tuohon niin kuin mustavalko-negatiiviin ja toisaalta värinegatiiviin. Mutta ihan mielenkiintoinen kokeilu joka tapauksessa ja diafilmi, väridiafilmiä, kyllä sitäkin varmasti tulee kuvattua. Siinä on toki se, että se on jonkun verran kalliimpaa sitten, kun vertaa tuohon niin mustavalkonegatiiviin tai värinegatiiviin, mutta kyllä sitäkin varmasti tulen vielä kuvaamaan, mutta tosi monipuolisesti, että niin kuin ilmakehän valoilmiöitä ylipäätään, aurinkoa, kuu, ja mitä tässä nyt muuta sitten osaisi vielä sanoa, että vähän niin kuin Villelläkin, niin vähän kaikki kiinnostaa ja vähän sen mukaista on tullut kaikenlaista harrastettua ja kuvattua. No niin, hyvä. Tuossa oli puhe värikuvista ja mustavalkokuvista, niin mä voisin vähän tarttua siihen seuraavaksi. Miten sitä nyt muotoilisi? Meitä nyt lähestyn tätä tosiaan tällaista ehkä tieteellisestä, enkä niinkään sitten valokuvauksellisesta tai taiteellisesta näkökulmasta. Niin jos mietitään tällaisia hienoja tähtivalokuvia, otetaan nyt esimerkiksi vaikka Hubblen kuvat, mitä NASA esittelee suurelle yleisölle, niin nehän on totta kai todella näyttäviä, todella värikkäitä, säädetty ne värit ihan huippuunsa. Mutta se on tietenkin vähän, tai jos mietitään mitä niin kuin oikea tähtitieteen tekeminen on, niin eihän se ole sitä, vaan oikea tiede tehdään aina mustavalkoisilla kuvilla. Kun me tehdään värikuva, niin siinähän sekoitetaan sitten niin kuin muutamaa eri väriä, joista on mustavalkokuvat, yleensä sininen, punainen, vihreä. Näistä on jokaisella värikaistalla mustavalkoinen kuva, jotka sitten sekoitetaan yhteen värikuvaksi. Mutta siinähän tavallaan ikään kuin sitten tässä värikuvassa, jokainen yksittäinen pikseli sisältää edelleen sen informaation siitä, että miten paljon siinä oli mitäkin näitä eri värejä. Mutta kuitenkin, niin kun me mietitään tieteen kautta, että mitä jossain kaasusrumussa oikeasti on, niin tämä, mitä me nähdään omin silmin jossain värikuvassa, niin sehän ei hirveästi oikeastaan kerro siitä, koska värithän on ylipäätään, jos mietitään, miten värit syntyy, niin se on meidän aivoissa tapahtuva illuusio. Meidän silmien nämä näkösolut rekisteröi jonkun määrän vihreätä valoa, jonkun verran punaista valoa, jonkun verran sinistä valoa, ja sitten meidän aivot tuottaa tästä tällaisen kokemuksen jostain värimaailmasta. Mutta jos mietitään niin kuin raan fysikaalisesti, mitä tuolla maailmassa on, niin siellä on sähkömagneettista säteilyä eri aallonpituuksilla.
eri määriä. Ja niin kuin, jos me halutaan raan tieteellisesti lähestyä tätä kysymystä, niin tämä on ikään kuin se todellisuus tämän ikään kuin meidän aivojen luoman illuusion taustalla, niin sen takia tiedettä tehdään tällaista rumista mustavalkokuvista. Tietenkin täytyy olla tarkasti tiedossa se, että millä aallonpituusalueella tämä joku mustavalkokuva on otettu. Ja joo, sitten yleensä nämä oikeat tähtitiedekuvat, joista se oikea tiede tehdään, niin ne on sellaisia aika epämääräisiä pikselimössöjä, missä joku himmeä kohde nippanappa erottuu siellä. Ja se, mitä näistä ikään kuin halutaan ulos, on tyypillisesti jonkun kohteen kirkkaus. Pitää mitata mahdollisimman tarkasti, miten paljon säteilyä tällä tietyllä aallonpituusalueella siitä kohteesta tulee meidän havaintolaitteeseen. Tämä on se kiinnostava kysymys sitten tietäen kannalta. Se on täysin toissijasta, että miltä se kuva näyttää, onko se niin kuin visuaalisesti mistään kotoisin. Vaikka suurelle yleisölle tietenkin sitten esitellään näitä visuaalisesti näyttäviä kuvia. Mutta joo, toi on tämä tylsän tieteellinen näkökulma, mistä mä itse olen tätä tähtikuvausta lähestynyt. Ja ehkä mä oon myös tietyllä lailla kokenut, että täällä Suomessa täällä on todella laaja tähtiharrastuskene. Löytyy valtava määrä todella taitavia tähtikuvaajia, jotka julkaisee ison määrän todella hienoja kuvia. Ja mä en ehkä ole kokenut, että mulla olisi siihen hirveästi annettavaa itselläni. En ole jaksanut lähteä siihen maailmaan uppoutumaan, mutta mulla on ollut enemmän annettavaa sitten tähän ikään kuin tieteen tekemiseen ja myöskin ikään kuin ehkä harrastajien piiriin tämän tieteellisen näkökulman tuomisessa. Niin olen kokenut, että tämä on se ikään kuin mun lokero tässä, mihin mä ehkä sopeudun kaikista parhaiten. Niin, tietysti monet harrastajatkin kuvaavat ihan täysin visuaalisistakin syistä, niin vaikka ei se poissulje siis tiedettä, mutta että niin kuin mustavalkokuvia. Että tämähän on tietysti syvän tavan kuvaamisessa ihan olennaista, että joo, kyllä, sitä voidaan kuvata värikameroilla tai mustavalkokameroilla, että niitähän on eri sortteja. Toiset kuvaa sitten pelkästään mustavalkoja, sitten vaan häslätään niiden filtreiden kanssa, että saadaan ne värit niihin sitten aikaiseksi ja hienot kuvat sitä kautta. Ja ne värithän on tosiaan ihan, siis voi olla ihan mielivaltaisiakin, että se on niin kuin siinä, missä pääsee se taiteilijan näkemys sitten esille. Jep. Vaikka tietysti onhan siis aina tietysti fysikaalinen tosiasia sekin, että tietyt yhdisteet ja muut niin emittoi tietysti jotain tiettyä valoa, mutta se on tietysti siitä havaintolaitteesta tietysti kiinni, että miten se sitten näytetään. Jep. Ja joo, sitä olin sanomassa vielä, että tosiaan ihan totta, että kyllä mustavalkokuvat voi olla visuaalisestikin todella näyttäviä. Juha, sulla on paljon esimerkkejä näistä. Mä oon joitain sun mustavalkokuvia katsellut ihan sillä silmällä, että wow, oikeasti hienon näköisiä. Joo, kiva kuulla. Joo, tosiaan se on niin kuin, jos puhutaan valokuvauksesta niin kuin yleisemmin, niin toi väri versus mustavalko, niin se on hyvä kysymys ja siinä niin kuin jos ajatellaan niin kuin mustavalkoinen kuvahan niin kuin yleisesti ottaen valokuvauksessa, niin sehän on niin kuin semmoinen, että se tuo esiin asioiden muodot ja rakenteet ja tekstuurit. Mut joskus väriinformaatio saattaa olla jopa häiritsevä, jolloin nämä muodot, rakenteet, tekstuurit hukkuu värien alle, joten jossain tapauksessa mustavalkoinen voi olla ihan perusteltu valinta jo siitäkin syystä. Ja just sen takia mustavalkoinen, että se tuo se vie sen fokuksen näihin muihin asioihin, jotka saattaa värien alle hukkua. Ja mähän olen mustavalkofilmillä kuvannut, mustavalkonegatiivilla ja mustavalkodiafilmillä on tosiaan tullut kuvattua paljon kaikenlaista, siis tuon astrokuvauksen, ilmakehäkuvauksen lisäksi, niin siellähän on sitten niin kuin yksi sellainen, mitä mä kuvaan tosi paljon, on niin kuin sanotaan arkkitehtuuri, kaupunkimaisemat, kaupunkinäkymät ja tämän tyyppiset asiat. Ja esim. Jos puhutaan astropuolelta, niin saadaan valaisevat yöpilvet, revontulet. Ne toimii todella hyvin.
Mun pitikin niistä Joo, just sanoa, että muistan just nähneeni sun jotain mustavalkoisia revontulikuvia, ja sä Ville oot ainakin myöskin kuvannut paljon revontulia ymmärtääkseni, mutta varmaankin värikuvina aina, vai? No joo, käytännössä. Mä oon joskus Niin. koittanut, miltä ne näyttää mustavalkoisina, ja ne on kieltämättä hienon oudon näköisiä. Hienoja ja oudon Joo, näköisiä yhtä aikaa. joo, just sitä mä mietin, että revontulet nyt mielletään varmaan yleensä nimenomaan tällaiseksi aika värikkääksi ilmiöksi, että ne värit on ehkä ihan isossa roolissa siinä, niin onko teillä tuohon jotain kommentoivaa just vielä, että revontulet värikuvina vai mustavalkoisina? No itse asiassa täytyy myöntää, en ole koskaan kyllä koittanut, miltä eri korkeuksilla ja eri niin kuin, atomeista tai molekyyleistä syntyvien eri revontulien muodot näyttää. Jos tässä tavalla kuvitellaan, että meillä on niin semmoinen pino niitä kaikkia eri korkeuksia samassa kuvassa ja laittaisi mustavalkoiseksi. Mä en tiedä yhtään, miltä se näyttäisi. Mä voin kuvitella kyllä, että punainen näkyisi heikommin sieltä ja vaikka tai jotain tällaista. Mutta sehän on nimenomaan noissa kyllä se mielenkiintoinen osuus se revontulienkin tutkimisessa se, että koska se väri kertoo meille heti, että millä korkeudella se on ja mistä niin kuin, se koostuu. Ja oikeastaan kaikki ihmiset, jotka kuvaa revontulia, he tekevät huomaamattaan siinä jonkinlaista kansalaistiedettä, jos ne julkaisee niitä kuvia, koska niitä voi aina käyttää hyödyksi tässä tutkimuksessakin. Joo, ja revontulistahan on Suomessa nimenomaan löydetty uusia revontulimuotoja nimenomaan harrastajien ottamista kuvista. Kyllä. Näistä ollaan ihan ylpeitä oikeasti ja syystäkin, että näitä on tosiaan Suomesta löytynyt. Jep. Meillä on paljon revontuliosaajia. kyllä. Myöskin. Joo, ihan tosi. Ja justiin toi niin kuin jos puhutaan nyt revontulista, vaikka mustavalkokuvat revontulista, niin minkä tuossa äsken sanoin, että sieltä tulee niin kuin mustavalkokuvissakin, mä kyllä mustavalkofilmille kuvannut revontuli. Sieltä todella tulee ne muodot ja rakenteet esiin, että se tavallaan niin kuin korostaa eri aspekteja siitä revontulin näytelmästä. Ja mä väitän, että ne on ihan hienoja kyllä ne mustavalko-revontulikuvatkin semmoisena yhdenlaisena kuriositeettina. Ja myöskin valaisevissa yöpilvissä niin samalla tavalla ne rakenteet ja muodot sieltä tulee ihan eri tavalla korostuu mustavalkokuvissa. Ja sitten jos mustavalkokuvaamisessa, niin mulla on ehkä sekin pointti siinä sitten se, että jos ajatellaan, niin sehän on myöskin tuommoista, niin kuin voisi sanoa, jos ajatellaan valokuvauksen historiaa, niin sehän alkoi oikeastaan nimenomaan justiin mustavalkokuvaamisesta. Värikuvaaminenkin, se, että värikuvia saatiin tehtyä, niin siinäkin on itse asiassa värikuvilla yllättävän pitkä historia, mutta pitkään oli niin, että se värikuvaaminen oli todella, todella kallista verrattuna mustavalkokuvaamiseen, ja sen takia se mustavalkokuvaaminen osaltaan siitä syystä oli pitkään semmoinen vallitseva ja yleinen, ja värikuvia otettiin vähän säästeliästi sitten sen mukaan, miten oli rahoja käyttää siihen, mutta joka tapauksessa niin se on ollut hyvin iso osa valokuvauksen historiaa, nimenomaan se mustavalkokuvaaminen. Ja osaltaan mulla on myöskin tällainen tietynlainen historiallinen pointti tässä myöskin tuossa filmikuvaamisessa ja siinä mustavalkokuvaamisessa erityisesti. Ja onhan siinä sekin pointti, että sitten saa sellaisia, niin kuin pystyy itse värkkäämään siellä pimiössä niitä kuvia ja pystyy ihan käsin itse sen tekemään sen koko prosessin. Että se on semmoista käsityötä myöskin. Että se on sillä lailla tosi kivaa, että pääsee käsillä tekemään asioita siinä. Ja sitten semmoinen, että sellainen pointti myöskin tuossa filmikuvaamisessa, varsinkin mustavalkokuvaamisessa, että on siinä sellainen tietynlainen perinteen vaaliminen, asioiden dokumentointi, tapahtumien dokumentointi. Eli just se, että mun käsitykseni mukaan niin tällainen mustavalkonegatiivi, se on niin kuin, se voi oikein säilytettynä ja arkistoituna, oikeissa olosuhteissa arkistoituna, se voi kestää jopa 100 vuotta ja ylikin ja olla vielä täysin käyttökelpoinen vielä sit pitkän ajan kuluttua. Että no värinekat ei välttämättä ihan yhtä pitkään säily, tai varsinkaan väriprintit, mutta erityisesti mustavalkokuvilla ja negatiiveilla on niin kuin tämä, että ne voi säilyä tosi pitkään
pitkään, ja kun miettii tätä digiä, että se on niin haurasta ja haavoittuvasta ja katoavaista, että ajatellaan 100 vuotta tästä eteenpäin, niin mahtaakohan paljon olla enää tämän päivän digikuvia sitten enää tallessa, mutta uskon, että tänä päivänä kuvattu mustavalko-negatiivissa on hyvin säilytetty, ne voi ihan hyvin olla käyttökelpoinen ja säilyy hyvin, että on tässä vähän tämmöinenkin pointti myös tällainen, että ajattelee sitä niin kuin pitempää kaarta sitten tässä niin kuin historiassa ja siinä niin kuin asioiden tallentamisessa ja dokumentoimisessa ja säilyttämisellä, niin kuin, että säilytetään asioita tuleville sukupolville. Joo, toi on ihan mielenkiintoinen kysymys, että miten pitkään digitaalinen informaatio, esim. Valokuvat oikeasti säilyy, ja vielä ei voida tälleen kokemuksesta sanoa, että säilyykö ne 100 vuotta, koska tietokoneita ei ole ollut olemassa 100 vuotta vielä. Eihän se vaadi kuin yhden hyvän Flare plus CME tuolta auringosta, niin saadaan Carringtonin myrsky tänne ja semmoiset kaikki, no niin hienot revontulet taivaalle, että hajoaa jo sähkölaitteetkin. Se olisi omalla tavallaan kyllä jotenkin todella ironista, että sitten varmaan jäisi vaan ne mustavalko-filmikuvaajat siinä enää jäljellä. Nimenomaan. Ja ne olisi sitten aika kullanarvoisia kuvia sen jälkeen. Kyllä. Sun pitää, Juha, alkaa rakentaa jotain tällaista superasetta, millä sä voit ampua keinotekoisen Flaren maapallolla. Ne on niin. Mutta ehkä toi meidän päivätähti se jossain vaiheessa hoitaa ihan itsekseen. Että Se on siis niin kuin meidän tämä Minna Palmroom, tämä meidän rautainen suomalainen revontulitutkijakin on sanonut, että se ei ole jos vaan kun sekä. Totta. Että se on vaan niin kuin ajan kysymys, että milloin tänne Kyllä. tulee vastaavanlainen myräkkä, ja sitten oikeasti katsotaan, että kellä on parhaat sähköinfrat. Joo. Suomessa ollaan onneksi ihan suht hyvin varauduttu tuohon. Täällä ollaan varauduttu siis todella hyvin. Pakko mainita, tämä nyt liippaa sen verran läheltä sitä mun aiempaa tutkimusta, mitä mä yliopistolla aikanaan tein, mistä vähän oli tuossa pari jaksoa sitten, kun puhuttiin tähdistä, niin puhe, että kun tutkittiin muita tähtiä, niin siinä oli tapana usein, että apurahahakemuksiin, kun jos täytyy mainita, että mitä käytännön hyötyä tästä tutkimuksesta on, niin nyt sitten usein tuli kirjoitettua, että tutkimalla muita tähtiä voidaan myös ymmärtää aurinkoa paremmin ja esimerkiksi ehkä jotenkin edesauttaa tuohon kysymykseen vastaamista, että millaisia äärimmäisessä tapauksessa, millä tavalla aurinko saattaa sitten käyttäytyä, mutta joo, toi nyt on tuollaista tylsää apurahahakemusten hypettämistä, että aina on pakko saada jotain tuollaisia kytköksiä, oli ne kuinka keinotekoisia tahansa. Ei siitä sen enempää tässä jaksossa. Mutta taas vähän lisää uusia sivupolkuja, mutta tuli näistä väreistä mieleen. Onko teille yhtään tuttu tällainen eläin kuin sirkkaäyriäinen? Olen joskus kuullut, mutta... Jaa, olen mäkin varmaan kuullut, mutta en sen tarkemmin tunne. Se on sellainen vähän katkaravun näköinen eläin, jolla on 16 erilaista näkösolua. Että kun meillä ihmisellä on kolme eri väriä aistii meidän silmät, sininen, punainen, vihreä, niin näillä sirkkaäyriöillä on 16 eri väriä, mitä ne aistii niiden silmillä. Niin olisi ihan mielenkiintoisesti tietää, millaisen värimaailman ne näkee. No kieltämättä. Se on muuten oikeasti mielenkiintoinen, siis, että kun eläimet tosiaan näkee hyvin eri tavoilla, että mistä sitä tietää, jos tulevaisuudessa me voidaan tätä jotenkin simuloida. Kyllä. Tekniikka, kun kehittyy tarpeeksi. Ihan mielenkiintoista, mutta se on justiin tämä, kaikkihan lähtee tästä meidän näköaistista ja siitä, mitä me pystytään havaitsemaan. Eli sehän on just se lähtökohta kaikessa valokuvauksessakin, että siitähän se niin lähtee mutta kun mietitään vaikka filmejä tai näitä digitaalisia sensoreita, jotka on käytännössä CCD tai nykyään useimmiten CMOS-kennoja, että niissähän on se herkkyysaluehan ulottuu jonkun verran laajemmalle alueelle kuin mitä tämä meidän mitä ihmisen silmä pystyy näkemään, että sehän saattaa ulottua enemmän esimerkiksi infrapuna-alueelle ja sehän sitten
mahdollistaa sitten omia juttujaan se nimenomaan se infrapunaherkkyys, että sillä tavalla avautuu sitten tämmöinen infrapunavalokuvaamisen maailma myöskin. Ja se on itse asiassa yksi asia, mitä mä olen filmillä tehnyt myöskin, että mulla on semmoinen infrapunaherkkä filmi, jossa se filmiherkkyysalue ulottuu sinne lähi-infrapuna-alueelle. Ja sitten semmoinen kameran nokalle semmoinen infrapunasuodatin, mikä sitten päästään läpi justiin sen aallonpituusalueen siellä lähi-infrapunassa, niin sillä saa mustavalkonegatiivilla, kun kuvaa sillai ihan jännän näköisiä kuvia, että siellä tulee sellainen niin sanottu, se on niin kuin Woodin efekti, eli tarkoittaa, se on niin kuin sellainen, että sellaiset niin kuin esimerkiksi kasvillisuus, ruoho, kaikki tällaiset, jotka heijastaa infrapunavaloa, niin ne loistaa oikein kirkkaana ja valkoisena niissä kuvissa, ja sininen taivas on lähes syvän musta, koska sieltä ei tule infrapunavaloa, niin se on aika jännän näköisiä kuvia saa maisemasta ihan tällä menetelmällä. Että on jonkun verran niitäkin kokeilu. Ja samahan kyllä digipuolella pystyy myöskin ihan samalla tavalla pystyy kuvaamaan, koska se kennon herkkyys ulottuu sinne infrapuna-alueelle, niin pystyy infrapuna-suodattimen avulla pystyy digillä kuvaamaan vastaavalla tavalla. Jännän näköisiä kuvia tulee tosiaan. Enpäs tiennytkään, että filmilläkin tosiaan on, mutta sehän käy täysin järkeen kyllä. Joo, kyllä. Niin mutta toi on oikeasti niin kuin just joo. samalla kun puhuttiin siitä musta-valkokuvaamisesta, niin yhtä lailla niin kuin Teemu siinä mainitsi, että suodattimilla sitten katsotaan se tietty aallonpituus, niin tämähän on tätä perusfysiikkaa, että valitaan se tietty suodatin, tai sillä tuossa suodattimella se tietty aallonpituusalue, niin me voidaan vangita ainoastaan sitä tiettyä aallonpituutta, niin infrapuna on yksi näistä, ja itse asiassa ihan perusjärkkäreilläkin voi kuvata myös vaikka ultraviolettikohteitakin. Tästä hyvä esimerkki on, että esimerkiksi rikostutkijathan tätä hyödyntää. Ne kuvaa siis semmoisella lampulla, niin sehän emittoi tietysti kohde, mikä on kyseessä, niin sitten sitä valoa sillä aallonpituudella. Mutta sitä pystyy tosiaan rajaamaan semmoisilla suodattimilla. Ja no on kyllä mä oon nähnyt myös niitä infrapuna-filsuilla otettuja kuvia. Ne on todella mielenkiintoisia katsoa. Joo. Se on jännää, että siis siinä tavallaan kuvataan asiaa, mitä ihmissilmä ei voi nähdä. Se on jotenkin niin kuin tosi mystistä. Joo, se olisi jännä ajatella, miltä se tosiaan sitten näyttäisi, jos sen pystyisi itse näkemään. Ja tähän liittyen muuten mielenkiintoinen tällainen enemmän filosofinen pointti kanssa, että kun me nähdään jotain väriä, eri ihmiset, meillä on kaikilla sitten jotain värisokeuksia ja muita, että nämä menee sekaisin, mutta suurimmalla osalla ihmisillä on aika sama käsitys, että vaikka tuo taivas on sininen, jos me sanotaan, että miltä näyttää sininen, niin me kaikki osataan sanoa, että tuo taivas on sininen. Mutta eihän me mitenkään voida tietää sitä, että nähdäänkö me se sininen väri oikeasti samanlaisena. Onko se kokemus, mikä me saadaan siitä, sama meille kaikille. Vaikka me ollaan samaa mieltä, että toi on nyt se sininen väri. Mutta onko se ikään kuin vain tällainen yhteinen sopimus, että toi nyt on se sininen, vai onko se oikeasti sama kokemus, mikä me meidän pään sisällä saadaan siitä väristä? Joo, toi on itse asiassa tosi mielenkiintoinen myöskin just toi, että nimenomaan ihmiset näkee värejä eri tavalla todellakin. Tämä on juurikin revontulikuvaamisessa varsinkin tullut esille, ja siis revontulien havaitsemisessa yleisestikin varsinkin, että värien kanssa kun pelataan. Joo, toi on ihan tosi, että siinä mielessähän on niin kuin noi kameran, niin se on muuten hyvä, rupesin miettimään tässä just sitä, että missä määrin sitten kameran kennoilla, kyllähän sielläkin niin kuin ajatellaan filmilläkin on tietty sellainen niin kuin ikään kuin semmoinen maksimiherkkyys, millä aallonpituudella se on kaikkein herkimmillään se filmi. Ja samalla tavalla niin kuin noissa kennoissakin, niin voisi ajatella, että siellä on jonkun verran se herkkyys, että vaihtelee se aallonpituuden mukaan. Mutta noiden kennojen osalta en ole niin tarkkaan siihen perehtynyt. Tiedätkö sä, Ville, niistä jotain enemmän noista, että miten noi kameran kennojen herkkyydet menee? Olen mä niihin perehtynyt jonkun verran, mutta en tiedä, uskallanko tässä tarkistamatta alkaa pätemään niistä hirveästi, mutta yleisellä tasollahan se niin kuin
sähköimpulssit muutetaan siellä niin kuin nähtävään muotoon, että tässä se riippuu ihan siitä kennon niin kuin tyypistäkin, että CMOS on tosiaan esimerkiksi yksi tämmöinen kennoteknologia ja sitten CCD on yksi ja niillä se keskeinen niin kuin toimintamalli vähän eroaa keskenään toisistaan ja näin. Mutta se, että miten kuvitellaan perusjärkkäriä, että miten se esimerkiksi värit toistaa, niin no siinä niin kuin vaikuttaa jonkun verran semmoinen niin kuin matriisi, semmoinen rakenne, siis miten pikselit muutenkin on rakennettu. Siellä on semmoinen tietynlainen värimatriisi päällä, ja se muodostaa käytännössä ne väritkin. Siellä on siis valkoisia ledejä, mutta jokaisen edessä on siis vihreätä, punaista ja sinistä olevia. Se on semmoinen iso ruudukko. Niin se käytännössä luo ne värit sinne kuviin muutenkin. Mutta tietysti tämä värimäärittely eroaa tietysti, jos kuvat raakakuvia, niin sehän niin kuin, jokainen niin kuin kuvien editointisoftahan myöskin rakentaa ne värit myöskin väriavaruuksiin eri tavalla. Siis esimerkiksi niin kuin, jos joku on miettinyt, että niin kuin mikä väriavaruus pitäisi olla käytössä järkkärissäkin, vaikka että onko se sitten Adobe RGB, sRGB, mitä vaan, niin raakakuvissahan tällä ei ole merkitystä, koska se raakakuva on se todellakin ihan, se ottaa kaiken datan se kamera talteen, ja se värimäärittely tehdään aina sitten niin kuin spesifisti sieltä kamerasta vasta poispäin lähdettäessä. Se voidaan rakentaa se väriavaruus siellä sitten vasta kuvien tekovaiheessa. Toi on varmaan ihan oleellinen pointti, vaikka nyt tähtikuvaamisessa kannattaa nimenomaan ottaa niitä raakakuvia talteen. Kyllä. Jos ainoa erikoistilanne on se, että jos sulla on 90-luvulta peräisin oleva muistikortti, jossa on ehkä 60 megaa tilaa, niin silloin älä kuvaa raakakuvia, koska olet 2 kuvaa ja sun muistikortti on täynnä. eli sitten kannattaa ottaa JPEGiä, mutta kaikissa muissa tapauksissa, no okei, puhelinkuvaus on asia ehkä vähän myöskin erikseen, mutta kyllä jos haluatte ottaa laadukkaita kuvia, niin kuvatkaa tosiaan aina raakana ne kuvat. Te kiitätte minua myöhemmin sitten, kun päätätte. Jos ette vielä ole tätä tehnyt ja teette sen ratkaisun nyt, niin se on hyvä tehdä kyllä. Joo, kyllä. Kyllä, hyvä pointti. Ja sitten tosiaan se, että jos ajatellaan, niin kuin vedetään pikkasen tällaista analogiaa niin kuin ton filmiprosessin ja tämän digiprosessin välillä, niin tosiaan jos ajatellaan otetaan se mustavalkonegatiivi esimerkkinä, eli just se lähtökohta on se oikein hyvin valotettu mustavalkonegatiivi, jonka kanssa sitten mennään pimiöön, ja siellä pimiössä suurennuskoneen avulla sitten valokuvapaperille valottamalla sen suurennuskoneen avulla, niin luodaan se valokuva, se varsinainen valokuva, ja siinä sitten tosiaan joudutaan säätämään sitten se valotuskoneen tai suurennuskoneen sitä aukkoa ja valotusaikaa ja saatetaan tehdä erilaisia varjostuksia tai lisävalotuksia ja siellä on koko joukko tällaisia niin kuin pimiötekniikoita, jotka sitten ovat päätyneet, että se termistö tulee sieltä niin kuin tässä niin kuin modernissa digikuvauksessa ja digikuvien käsittelyssä. Se termistö tulee aika pitkälti just sieltä pimiömaailmasta, että siellä niin kuin esimerkiksi sellainenkin asia kuin epäterävä maski, niin mitä käytetään monesti digikuvien käsittelyssä, se tulee myöskin pimiömaailmasta. Että siellä on niin kuin yhtenä esimerkkinä, vaan siellä on paljon tällaista. Just se, että niin kuin jos ajatellaan, puhutaan hiukan kuvan käsittelystä, koska se on mun mielestä hirveän mielenkiintoinen aihe, että monesti niin kuin tuolla digikuvien maailmassa, niin monesti, ja puhutaan vaikka luontokuvista, reumatokuvista, melkein mistä vaan, niin noissa netin foorumeilla, kun keskustellaan kuvista ja valokuvaamisesta ja kuvan käsittelystä, siellä monesti aina puhutaan siitä, että saako kuvia käsitellä ja minkä verran niitä saa käsitellä ja näin poispäin. Mutta kun mietitään niin kun valokuvan tekemistä mustavalkonegatiivista pimiössä, niin se ihan samalla tavalla se kuva luodaan siinä pimiöprosessin aikana siihen paperille.
ja samalla tavalla voidaan sanoa, että otetaan se raakakuva sieltä muistikortilta ja siitä sitten ruvetaan Photarilla tai Lightroomilla käsittelemään sitä kuvaa, niin samalla tavalla se valmis valokuva luodaan siinä Photarissa tai Lightroomissa, ja sillä voidaan tehdä erilaisia käsittelyjä. Tietysti totta kai siinä voidaan niin kuin ajatella, että siitä kuvan tarkoituksesta, mitä varten sitä ollaan tekemässä, niin vähän sen mukaan joutuu miettimään sitten, kuinka paljon sitä voi käsitellä, kuinka paljon voi lisätä värisaturaatiota, kuinka paljon voi tehdä, mitä käsittelyä ikinä tehdäänkään. Mutta miten tuolla digikuvaajana, niin mikä on, Ville, sun näkemys tai ajatus tästä kuvan käsittelystä? No toi onkin mielenkiintoinen kysymys. Tästä on tosi monia koulukuntia, ja tämä räikein esimerkkihän tästä on juurikin tuolta revontulikuvaamisen puolelta, kun pohditaan vaikkapa revontuliturismia. On tilanteita ollut hyvinkin paljon, missä japanilaiset tulee sieltä tänne Suomeen, ja siellä sitten ne odottaa, että ne näkee ne kirkkaan räikeät vihreät revontulet siellä taivaalla. No sitten ne menee paikan päälle ja joutuvat pettymään tästä syystä, että ai nämä onkin näin latteita. Eihän ne niissä kuvissa näyttänyt yhtään samalta. Eli tässä niin kuin puhutaan semmoisesta, niin kuin, että kun puhutaan koulukunnista, toisethan tekee kuvia ihan niin kuin, just vaikka niin kuin tieteellisestä näkökulmista, toiset tekee ihan puhtaasti se visuaalisuus edellä ja semmoinen näyttävyys edellä. Ja sitten on taas yksi on tämä, että pyritään siihen autenttisuuteen ja semmoiseen realistisuuteen. Ja tämä on tosi hämmöistä niin kuin mielenkiintoista rajanvetoa ihan oikeasti, mitä mä oon itsekin pohtinut paljon niin kuin vuosien varrella. Että mihin sen oman rajan sitten aina haluaa vetää. No tässä revontulibisneksessä tämä on siis niin surullisen kuuloinen niin kuin ajatus jo kättelyssä, että ihmisiä siis käytännössä niin kuin kusetetaan sillä, että tällaisia ne on, kun te tuutte tänne. Niin mun mielestä tuossa mennään siis niin metsään tuossa asiassa, että siinä olisi ihan syytä muuttaa sitä toimintamallia niin, että tehdään niistä kuvista vähän realistisempia ja sanotaan, että tämä on se, mitä oikeasti näette. Tämä pätee siis muihinkin asioihin, ihan vaikka syvän taivaan kohteetkin. Kaikki voi kuvitella, että ne tähtisumut siellä ei ihan ole semmoisia, mitä kuvissa, niin, mutta kaikki ymmärtää, että se on ihan, niin kuin ihan loogista, että sitä on tehty sitä kuvaa vähän enemmän. Mutta remontulissa toi on vähän häilyvämpää esimerkiksi, ja siitä pitäisi oikeasti niin kuin ihan olla rehellinen. Joo, tässä tulee semmoinen niin kuin vastuullinen valokuvaaminenkin tavallaan semmoisena terminä esille, että niin kuin valokuvailla on mun mielestä tietynlainen vastuu siinä, että miten he muokkaavat kuviaan ja värejään niihin, koska toisilla, joilla ei ole mitään tietämystä tähtiharrastuksesta, niin he saattaa pettyä niin silmittömästi, kun ne tulee ekan kerran jonkin tähtinäytäntöön vaikka, ja sen ei näytä yhtään miltään jotkut kohteet siellä, niin ne saattaa, että ne ei ikinä enää tule toiste, koska ne on luullut, että tämmöistä siellä näkee. Että kyllä näissä, niin kuin mä koen ainakin itse, että pitää olla silleen niin kuin vastuullinen näissä asioissa, mutta se ei poista sitä, että etkö sä vois tehdä näyttäviä, revitteleviä kuvia. Se vaan, että ne täytyisi niin kuin sitten tuoda silleen, että hei, mä oon muokannut tätä. Mä oon tehnyt vaikka AI:lla tähän jotakin muokkauksia. Se on ihan täysin fine, kunhan niistä vaan kertoo, että mitä sä oot niin kuin tehnyt. Että ollaan niin kuin läpinäkyviä näissä asioissa. Joo, ihan kyllä. Erityisesti varmaan tosiaan, jos tehdään bisnestä sillä, niin... No erityisesti silloin, joo. Mutta joo, toki niin kuin varmaan ihan niin kuin hauska harrastuskin se, että niin kuin miten hyvin jotain niin pieniä yksityiskohtia jossain väreissä saa muokattua esille. Mutta... Joo, ja tämä on sitten esimerkiksi vaikka kuvitellaan, että kuvataan haloja, niin siinähän voidaan hyvinkin haluta revitellä niitä kuvia ihan tietoisesti ja todella paljon, koska ne voi olla niin kuin himmeitä siellä taivaalla, niin sä voit vetää jossain siis kuvankäsittelysoftassa kontrastit aivan tappiin, että sä niinku tavallaan voit silleen, niinku näyttää ihmisille, että hei, että siellä oli tuommoinen halomuoto, vaikka sitä nyt ei näkynytkään, mutta sieltä saattaa joskus tälleenkin nimittäin siis tulla todella mielenkiintoisia halomuotojakin esille sieltä kuvista, mitä ihmissilmä ei välttämättä kun olisi nähnyt, niin se on niinku näissä asioissa ihan perusteltua, mutta sekin, niin no se nyt kyllä näkee sitten, että sitä on revitelty sitä kuvaa, että se on vedetty jo niin överiksi jo siinä kohtaa, mutta että
noissa ei missään mitään vikaa mun mielestä, että se on vaan se, että niin kuin, ei niin kuin väitetä muuta kuin mitä ollaan tehty. Niin sanotusti. Kyllä. Joo, ihan tosi. Ja sitten tosiaan niin tuossa Ville mainitsitkin jo ton AI:n, eli tekoälyn tuossa niin muutama sana sen verran haluaisin tuosta tekoälyteemastakin hiukan keskustella. Eli tosiaan jos puhutaan, niin kuin, mä mietin itse filmikuvaajana, niin nykyään tilanne on se, että jos sä selaat nettiä, somea, niin sä et välttämättä pysty ihan 100% luottamaan siihen, että sä näet jonkun kuvan siellä tai videon, että onko se aito. Että jos tekoälyä käytetään eettisesti, niin se ilmoitetaan, että tämä on tehty tekoälyllä tai tätä on osittain tekoälyllä muokattu tai jotain. Se ilmoitetaan, kuten Ville tuossa mainitti, että se eettiset toimijat ilmoittaa sen. Mutta on niin paljon sellaisia, niin kuin tiedämme valitettavasti, epäeettisiä toimijoita, jotka tekee ihan kerta kaikkiaan tällaisia tekoäly deepfakeja ja monella tavalla niin kuin väärinkäyttää sitä teknologiaa pahoihin tarkoituksiin. Et nykyään ihminen ei välttämättä voi ihan automaattisesti tietää, että jos joku kuva tulee netissä vastaan, että onko se aito vai tekoäly tehty. Toki kontekstista voi koittaa vähän päätellä, vaikkei sitä AI-käyttöä olisi ilmoitettukaan, mutta aina ei voi tietää. Mutta just tuolla, kun mietitään, niin jos mietitään valokuvan luotettavuutta, niin kun sanotaan näin, että aikanaan niin periaatteessa filmillä otettu valokuva, tai nykyäänkin filmillä otettu valokuva, niin lähtökohtaisesti mä sanoisin näin, että totta kai sä voit valokuvausvaiheessa lavastaa sinne ties mitä ikinä haluat, se voi olla täysin lavastettu, mutta sinänsä niin kuin mustavalko negatiivi tai värinegatiivi, ylipäätään filmi, se tallentaa sen hetken, sen tilanteen juuri niin kuin se sillä hetkellä oli, olettaen, että se on oikein hyvin valotettu ja näin, niin se on niin kuin, mä sanoisin, se on ehkä yksi luotettavimmista ja pitkäaikaisimmista ja säilyvimmistä tämmöistä dokumenteista tai tallenteesta, mitä ihminen on keksinyt. Että sitä negatiivia itsessään ei pysty manipuloimaan muuta kuin se, että sä lavastat kuvaustilanteen, sen sä voit tehdä. Toki sitten kun sä teet siellä pimiössä siitä sen vedoksen, niin sä voit siellä tehdä kaikenlaisia temppuja ja kikkoja ja tällä tavalla, mutta sinänsä se lähtökohta on mun mielestä sellainen varsin luotettava, että nykyään justiin, jos ajatellaan, niin kuin fotaarillahan pystyy tekemään mitä tahansa, pystyt lisäämään sinne asioita, mitä siellä ei ollut, ja toki AI:lla pystyy ihan tyhjästä luomaan sellaisia asioita, mitä ei reaalimaailmassa ikinä ollutkaan. Ja sä voit tehdä todella aidon oloisen videon, missä vaikkapa joku poliitikko sanoo jotain asioita, mitä se ei ikinä sanonut, ja se näyttää tänä päivänä jo pelottavan aidolta. Ja tällä tavalla, mutta just tuossa tekoälyn käytössä, niin just se eettisyys ja sellainen niin kuin vastuullisuus, mistä Villekin puhui, että jos käyttää AIta, niin käyttää sitä sitten just vastuullisesti. Mainitsin, että on tehty AIlla ja tällä tavalla, niin niistä voi käyttää tällä tavalla vastuullisesti, mutta ihan hyviä pointteja, mitä tuossa Ville mainitsit. Valokuvat on ehkä tietysti mielessä menettänyt ainakin osan jostain tällaista todistusarvostaan. Että jos miettii, kun valokuvat oli täysin uusi keksintö, niin silloin sä pystyt jälkeenpäin todistamaan, että joku oli vaikka käynyt jossain, missä sen ei pitäisi käydä. Siitä on valokuva tallessa ja se todistaa sen, mutta näihin ei nykyään enää täysin pysty tällaisiin luottamaan. Joo, ei siis käytännössä nykyään, tai on aiemminkin kyllä siis pystynyt siis, joka kuva, mikä otetaan, niin se tallentaa jonkun verran niitä tietoja siitä kuvasta. Puhutaan tästä EXIF-datasta esimerkiksi, tai metadatasta, niin milloin kuva otettiin, millä asetuksilla, jopa missä paikassa, jos kepsi on käytössä, niin niitä kaikkia, tai en tiedä pystyykö ihan siis kaikkia, mutta esimerkiksi niin kuin päivämääriä, kellonaikoja, kaikkia näitä niin pystyy jälkikäteenkin muuttamaan hyvinkin helposti. Se on semmoinen asia, että sillä ei oikeastaan nykyään kyllä voi edes todistaa oikeastaan yhtään mitään, jos on yhtään tosissaan itsensä ottava tuomari vaikka
töissä tai muuta. Mm. Tuo tekoäly ei yhtään totta. helpota tätä tosiasiaa. Joo, kyllä. Ja tästä tullaan just siihen, että jälleen tämä, että verrattuna näihin digitaalisiin kuviin, niin kyllä pitäisi edelleen tämmöistä niin kuin filmille kuvattua negatiivi- tai positiivifilmiä. Pitäisin sitä semmoisena niin kuin varsin luotettavana ja todistusvoimaisena tallenteena edelleen tänä päivänä, että se on huomattavasti paljon vaikeampaa manipuloida sitä filmiä. Kyllä. Niin, on jo hyviä kysymyksiä, koska toisaalta niin kuin mikäpä estää sua printtaamasta kuvaa ja väittää, että se on sun ottama. Niin. Se on joo. Ihan tosi. Tavallaan tässä tämä niin kuin menee vähän sivuraiteille, mutta siis tämä on kyllä oikeasti ihan tosi mielenkiintoinen kysymys, että miten tulevaisuudessa käydään niin kuin jotain vaikka oikeudenkäyntiä, missä pitää todistaa jotakin asiaa, että onhan olemassa siis näitä tämmöisiä digitaalisia allekirjoitusasioita, ja tuli vaan tässä nyt mieleen tämmöinen siis esimerkiksi nyanssi, mitä moni ei tiedä, mutta siis tämmöisistä vähän niin kuin allekirjoituksista tai tämmöisistä tuli mieleen, että printtereissähän niin kuin esimerkiksi käytetään tämmöisiä niin kuin semmoista pistematriisihommelia, että niin kuin voidaan todistaa, että se on jollain printerillä printattu joku tämmöinen paperi, että siellä on semmoisia ihan todella pieniä pisteitä printtautuu siihen, kun sä printtaat paperin, niin siitä voidaan tietää silleen, että se on niin kuin jollain tietyllä printerillä vaikka tehdä tätä tämmöistä, mutta se ei näy ihmissilmälle, mutta se voidaan todentaa. Niin vastaavasti digikuvia pystyisi allekirjoittamaan digitaalisesti niin, että se voisi hyvin perustua esimerkiksi johonkin vaikka lohkoketjutekniikkaankin tai johonkin tämmöiseen, mikä niin kuin ei tiedetään, että se on perustavanlaatuisesti yhdellä tietyllä tavalla toimiva asia, ja se ei niin kuin muutu. Että jos sä kerran ns. Tuotat jonkun kuvan, ja se olisi sidottu vaikka johonkin lohkoketjuun. Puhutaan näistä niin kuin vaikka, niin kuin, jos joku ei tiedä, niin näissä, mikä tämä nyt on tämä? No, kryptovaluutoissa puhutaan paljon. Yleisesti, niin siis, että nähdäänkö me vaikka tämmöinen teknologia jossain välissä ihan arkipäiväistyvän, että sinne aina printtautuu kuvaan sisälle joku tämmöinen allekirjoitussysteemi. Se voisi olla semmoinen, että sen pystyy aina todentamaan katsomalla sitä lohkoketjun historiaa. Ja siis tätä jonkun verran siis hyödynnetäänkin jo kyllä, mutta niin kuin ei mitenkään hyvin yleisessä käytössä. Aivan. Joo. Kyllä, ja uskoisin just sen verran tosiaan tästä tematiikasta vielä, että uskoisin juuri sen takia, koska meillä on tämä tekoäly, jolla pystyy aivan niin kuin tyhjästä luomaan erittäin aidon näköisiä, pelottavan aidon näköisiä kuvia ja videoita, niin mä veikkaisin ja ajattelisin, että pakkohan tässä on kehittää jonkinlainen tällainen keino dokumentoida ja todentaa, koska me ollaan muuten oikeasti siinä tilanteessa, että enää mihinkään et voi luottaa, mitä sä näet tuolla netissä ja somen foorumeilla. Täytyy olla joku keino, miten todennetaan jonkun valokuvan aitous. Mä uskon, että sellainen sitä kohti tässä väistämättä mennään. Yrityksillehän tuli tietysti just EUlta tämä mandaatti, että täytyy kertoa, jos on tehty tekoälyllä, mutta kuluttajia se ei vielä koske. Joo. Mutta piti Juha jossain välissä tuossa tarttua, kun puhuit justiin siitä epäterävästä maskista, niin hauska yksityiskohta vaan, että Lightroom, nimensä mukaisestikin, on tietysti liittyy näihin termiin, niin kuin Photoshopissa näet tosiaan paljon kanssa, mutta myöskin tämmöinen Lightroomia vastaava softa kuin Darktable, mikä on ilmainen, niin siellä itse asiassa hassusti on erikseen käsittelytila nimeltä Darkroom. Aivan. Se on mun mielestä tosi, niin siis mä en ymmärrä, minkä takia Lightroom ei ole ottanut tätä, Adobe ei ole ottanut tätä, niin kuin, siis mun mielestä on ihan loistavaa, että Darkroomissa teet ne säädöt, ja sitten siellä Darktableissa erikseen sitten vielä Lighttable, missä sitten muistaakseni eksportataan se kuva, tai en muista, oliko just näin, Kyllä. mutta siellä on nämä eri tilat tälleen. Kun Lightroomissahan on sitten niinku library ja develop-tilat ja näin, niin se ei ole ihan tämmöinen yhtä autenttinen. Mutta toi oli mun mielestä hauska.
Joo, kieltämättä joo. Itse asiassa, pitäisikö me puhua asennoista valokuvaukseen ja nyt tästä digikuvauksesta, niin niistä siihen liittyvistä softista ohjelmistoista ja ehkä jostakin nettisivuista tai muista tällaista työkaluista, apuvälineistä, sovelluksista, mitkä vois olla avuksi ja hyödyksi valokuvaajalle ja nimenomaan just tässä astrokuvauksen kontekstissa. Eli tuossa kun tähän valmistauduttiin tähän, niin Ville kerroit tuossa joistakin tällaista nettisivuista tai sovelluksista, mitä sä itse käytät, niin haluaisitko nyt tässä kohtaa kertoa kuulijoille vähän, että mitä nämä tällaiset sovellukset ja apuvälineet on mitä sä sitten käytät niin kuin kuvausreissuun valmistautuessa tai kuvan käsittelyssä? Joo, mielelläni. Se liittyy ehkä tämmöiseen kokonaisvaltaiseen valmistautumiseen kuin tähtikuvausreissua varten, että katsotaan vähän, että millainen keli siellä on, onko siellä mahdollisesti, no mikä vaikka siis tietysti kuun vaiheet aina kiinnostaa lähtökohtaisesti meitä toki myös, mutta sitten, että onko siellä vaikka revontulia taivaalla. Jos mä haluan kuvata syvän taivaan kohteita, niin ei Suomessa paljon tarvitse syvää taivasta kuvata, jos siellä on pohjoistaivasta täynnä revontulia ja pahimmillaan koko taivas täynnä ja kohteeni on just siellä päin, mutta yleisellä tasolla sääpalveluitahan on siis ihan hirveästi, mutta mä oon itse hyödyntänyt tosi paljon Windyä. Se on niin kuin tämmöinen todella hyvä niin kuin monipuolinen säämallisivusto. Sitten jos haluaa nopeasti ja helposti katsoa vaan, niin tietysti joku ilmatieteen laitos ja Foreca. Nämä kertoo ihan siis samat asiat, mutta vähän niin kuin vaan yksinkertaistetummin. Windy on semmoinen, että sä pystyt itse katsomaan niin kuin tunti kerrallaan tyylisesti tai 3 tunnin intervalleilla, niin kuin siis kartasta, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Se on siitäkin kiva, että se visualisoi tosi hyvin se Windy, vaikka pilvitilannetta. Pilvethän meitä nyt tietysti kiinnostaa aika paljon, jos halutaan tähtiä vaikka kuvata, niin sieltä pystyy siis valikoimaan erikseen alapilvet, keski- ja yläpilvet ja kaikki tämmöiset asiat, niin se on niin kuin ollut ihan tosi kattava. Se jonkun verran ekstrapoloi kyllä, niin kuin mä oon huomannut, että jonkun verran niin kuin eri dataa, mutta ei se nyt silleen niin kuin isossa kuvassa nyt niin kuin ole haitannut. No sitten varsinkin myrskypongarien keskuudessa niin tämmöinen vähän niin kuin syvempään päätyyn menevä sivusto, tämmöinen kuin Weather Info, niin se on mainittava. Se on meidän ihan suomalaisen harrastajan Maken kehittämä sivusto, niin se on niin kuin ihan todella, niin kuin, se menee jo todella, niin kuin siis, niin kuin jos haluat oikeasti speksata ihan kunnolla kartasta, niin sieltä löytyy siis ihan eri siis säämalleja. Sä voit katsoa tosi paljon sitä draagadataa siellä niin kuin samalla lailla kuin Windows-tyylisesti, mutta vielä niin kuin isommalla detaljitasolla. Niin sille erittäin vahva suositus. Noita nyt tietysti on niin kuin eniten tuossa hyödyntänyt. Kosteusennusteita mä oon katsonut Forecan sivuilta. Sieltä löytyy ihan tuntiennusteina niin kuin kosteusennusteita, mutta nämä on ihan vähän mielipideasioitakin siis, että kuka vähän tykkää mistäkin niin kuin käyttöliittymästä. Silloin todella paljon loppupelissä kumminkin merkitystä, mihin tykästyy, niin siitä tulee myöskin käytettyä. Tai siis Kankaan Lauri sanoi hyvin, että se usein hassusti kyllä menee myös niin, että mitä helppokäyttöisempi tai mukavempi käyttöliittymä on, niin sitä usein enemmän ne näyttää päin honkia ne ennusteet, että tästä en tiedä. Voi pitää kyllä jonkin värin paikkansakin, mutta monestihan se nyt tietysti ihan loogisesti ja näin meneekin, että siitä mitä tieteellisempi sivusto on, niin siihen se on vähän ehkä toissijaisempaa se käytettävyys näissä asioissa toisinaan. Mutta joo, jos noin pitää mainita vielä tiivistetysti, niin Windy, Weather Info, Ilmatieteen laitos, Foreca, nämä on niinku ne, mitä mä oon itse tosi paljon hyödyntänyt sääasioissa. Joo. Voidaan näihin laittaa linkkejä sitten tuonne videon kuvaukseen. Joo, ihmeessä. Ja muitakin asioita tietysti, mitä huomioida, niin vaikka valoshaaste-asiat tietysti, jos kohde on vieras niin sanotusti, niin näitä löytyy näitä valoshaastekarttojakin. Tämmöinen kuin lightpollutionmap.info esimerkiksi on ihan vakuuttava sivusto, joka kerää tätä dataa. Ja sitten tietysti, jos
mietit sijaintia, topografiaa tai niin kuin maastonmuotoja ja näitä, niin siis Google Earth, ihan todella hyvä tähän. Siis kumminkin se antaa 3D:nä sulle lähellä Helsinkiä jopa ihan, siis se on ihan mallintanut sinne, mä en tiedä mihin asti se ulottuu se data, mutta siellä ihan näkyy siis puiden korkeudet ja rakennuksien muodot ja kaikki tämmöiset siellä tulee esiin. Et se Google Earth on siitä tosi hieno täällä PK-seudun lähettyvillä, mutta sitten tietysti jos menet jonnekin vaikka, kuvitellaan tästä vaikka Lahteen, niin siellä se on vaan semmoista tasasta niin kuin normalisoitua maanpintaa, sieltä ei niin kuin erotu mitenkään ne rakennusten tai puiden tai kukkuloiden korkeudet ja muodot, mutta kyllä sillä Google Earthillä voi tosi hyvin peilata sitä, että mistä päin kannattaa kuvata ja minne päin ja näin poispäin. Tähän korkeusdata-asiaan sen verran toki voisi vielä myöskin sanoa, että semmoinen Peakfinder, semmoinen sivusto tuli tässä vastaan, kun pohdittiin tätä tulevaa auringonpimennysreissua, mikä mennään tuonne Espanjaan tekemään tässä tällä viikolla. Itse asiassa jo lähdetään niin tällä pienellä porukallamme, niin varsinkin jos on vuoristoisempaa maisemaa, niin kuin siellä Espanjassa nyt tulee olemaan meillä, niin Peakfinder on siitä hyvä, että se simuloi todella tehokkaasti Googlen korkeusmalleja. Niin sieltä pystyt valikoimaan siis tälleen niin kuin suodattamaan, minkä korkuisia huippuja haluat vaikka. Mutta jos sä haluat mennä jonnekin tosi korkealle paikalle, Peakfinderista sä löydät suoraan ne korkeimmat paikat, sä voit mennä suoraan niiden perusteella katsoa paikan päälle, että näkisikö tuolta 0 horisonttia vaikka. Et joskus mä oon hyödyntänyt sitäkin, jos mä menen jonnekin ihan skutsiin, niin mä saatan Peakfinderistakin katsoa, että mikä se on korkein kohta tuolla alueella. Niin käydäänpäs katsoa, onko siellä puustoa. Jos ei ole, niin sehän on jo loistava homma. Aiotko muuten valokuvata sitä auringonpimennystä? No, kyllä mä vähän ajattelin, mutta se on niin lähellä horisonttia se pimennys nyt, että en mä silleen hirveän detskua telekuvaa siitä aio ottaa. Tämä on muutenkin mun ensimmäinen täydellinen auringonpimennys, niin mä en halua liikaa nyt niin kuin sählätä siinä kuvatessa. Mä haluan keskittyä enemmän siihen fiilistelyyn ja kokemiseen. Joo. Mutta kyllä siinä täytyy vähän timelapseja virittää tietysti taustalle ja koittaa ottaa jotain kivoja sommitelmia. Ne oli siis timelapse, eli joku tällainen, joka kuvaa automaattisesti, että sun ei tarvitse olla siinä koko ajan. Joo, tosiaan semmoinen tarkistamassa sitä. Mikä se suomenkielinen vastine toisi? Aikaviivekuvaus ehkä. Se on ihan, hyvinkin järkevä. Niin mä oon yrittänyt opetella näitä suomalaisia, mutta tosi monesti tulee enkuksi näitä väännettyä tämmöistä hyvää finglishia. Vähän sattuu aivoihin jo itseäkin, mutta tosiaan se on siitä tosi kiva tekniikka se timelapse, että tosiaan se ei vaadi välttämättä yhtään sitä, että sä pistät vaan sen kerran sinne menemään, se ottaa vaikka 10 sekunnin välein kuvia, niin siitä saa ihan todella siistejä videoita sitten jälkikäteen, kun sä laitat ne vaikka 25 kuvaa pötköä menemään 1 sekunnin aikana, ja siitähän sä saat siis videon itsellesi. Niin pistät vaikka 3 tunniksi kuvaamaan siihen jotakin, niin tulee ihan todella vaikuttavaa settiä sillä aikaiseksi. Mä itse kuvaan tosi paljon niitä. Joo, tällaisia videoita sun YouTube-kanavalla se taisi olla just. Joo, esimerkiksi just sieltä Kyknukselta. Joo, oikein mielenkiintoista. Ja tuossa kun valmistauduttiin tämän päivän jaksoon, niin mainitsit Ville sellaisesta sovelluksesta, tai oliko se nettisivusto kuin Photopills? Joo, se on tosiaan ainakin puhelinäppi. En muista nyt ulkoa, oliko se vielä, että tietokoneellakin voi käyttää. Mutta joo, siitä puhuinkin, että täytyy mainostaa, koska on suorastaan rikosihmisyyttä vastaan olla käyttämättä sitä, jos on valokuvaaja. Se on siis ihan todella loistava. Siis se on maksullinen appi, mutta se on siis kertamaksu ja se on muistaakseni 11 €. Harmi, kun mä en saa provikkaa tästä mainostamisesta, mutta mä tosiaan puhuin, että pakko mainostaa, koska se on niin hyvä. Joo, mä podin pitäjät vakuutamme, että ainakaan meidän puolesta ei ole maksettu mitään tästä. Joo. Täytyy pistää ne disclaimerit heti sinne alkuun, että ei ole maksettuja mainoksia. Ihan oikeasti, niin siis ihan voin sanoa, että
olen kokenut itse siitä, siis ihan tämmöiset, just vaikka auringon pimennysasiatkin vaikka, tai kuun nousu, lasku, auringonlasku, mitä vaan tämmöisiä asioita, niin siinä pystyy suunnittelemaan niin jetskutasolla niin kuin niitä, että mihin aikaan, mihin suuntaan, mille korkeudelle kuvaat, millä setupilla, niin se kertoo sulle sen, siis sinne on tavallaan lätkitty sisään niin paljon sitä niin kuin dataa sisään, että se tunnistaa niin kuin kaikki niin kuin taivaan, tai niin kuin, no lähinnä kuun ja auringon ja tähtitaivaan liikkeet ja nää, niin siellä ei ole siis sisäänrakennettuna jotain vaikka DSO-kohteita, mutta että kuu ja aurinko, niille on omat paneelinsa siellä, eli sä näet sieltä siis kaikki niin kuin kuun vaiheetkin esimerkiksi, sieltä näkee niin kuin kalenteri muodossa ja monessa muussakin muodossa, mitä niin kuin milloinkin tapahtuu. Sieltä näkyy karttanäkymä siis, niin sä voit hahmotella siis missä aurinko ja kuu ja noin kulkee. Ihan loistava, siis suosittelen kaikille, Photopills, ihan todella hyvä investointi, jos haluat kehittyä valokuvaajana, varsinkin siis astrokuvaajana, niin käytä tuota. Sä voit esimerkiksi, jos tiedät, että on joku tosi hieno kukkula, rakennus, mikä vaan tämmöinen, ja oot joskus miettinyt, että vitsi, että olisi siisti, jos sais kuvan, missä on toi kukkula ja kuu siinä päällä, niin sä voit kertoa Photopillsille, että tässä on mun näkymä, mä haluan kuu siinä päällä, niin se kertoo sulle ihan niin pitkälle kuin haluat, niin päivämäärät, kellonajat, milloin se kuu siinä olisi, ja missä vaiheessa se kuu silloin on vaikka menossa. Ja sitten sä tiedät tarkalleen, että tohon kellonaikaan, tonne päin kuvaan, ja siis siellä voidaan puhua ihan niin kuin siis, puhutaan niin kuin asteiden tarkkuudella, oikeasti, 1 asteen tarkkuudella. Deklinaatiot, kaikki, atsimuutit, kaikki, se kertoo ihan kaikki. Se on niin kuin todella mielenkiintoinen ja hyvä sovellus tähän. Vähän vastaavanlainen toinen appikin on olemassa, tämmöinen kuin Planet Pro, mutta ne toimii niin kuin sillä tavalla aika samalla lailla. Erona vaan se, että ehkä silleen, mitä Photopillsissä ei vielä ole, niin Planet Prossa sä voit ihan oikeasti lätkiä sinne sisään vaikka omia 3D-malleja näistä joistakin objekteista. Joo, toi kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Täytyy itsekin käydä tutustumassa tuohon Photopillsiin vähän tarkemmin niin ihan hyvä, niin kuulijat voi sitten tosta ottaa koppia myöskin ja. Joo, ja itse asiassa sen verran vielä pakko sanoa siitä, että se on varsinkin aloittelevallekin kuvaajalle tosi hyvä senkin takia, että kun puhuin, että sä voit kertoa sille, millä setupilla kuvaat, niin sä voit oikeasti syöttää sille, että millä polttovälillä sä kuvaat, millä aukolla, millä korkeudella sun kohde on, mitä sä kuvaat, ja näin. Niin se kertoo sulle sen, että kuinka lyhyt suljen aika sun pitää vaikka ottaa ilman, että tähdet menee viiruiksi. Joo. Todella hyödyllinen työkalu. Siis kuvitellaan, että sä vaihdat linssejä tuossa niin kuin vähän väliä, tai sulla on vaikka zoomilinssi, ja saat aivan kuistilla, tai sua ei jaksa kiinnostaa oikein nyt tehdä laskukaavoja jostain 500 tai 300 säännöistä silleen, että no paljonko mun pitää suljen aikaa valita, että tähdet ei mene niin kuin viiruiksi. Niin sä voit ihan niin kuin silleen syöttää ne sun tiedot, vaan silleen se kertoo sulle heti sen. Ja siellä on tosiaan nämä tämmöiset erilaiset muistisäännöt, mutta siellä on myöskin tämmöinen NPF-säännöksi kutsuttava tämmöinen niin kuin laskukaava myöskin sisäänrakennettuna, mikä huomioi tosiaankin myöskin sen deklinaation. Ja kameran tiedot paljon tarkemmin kuin ne yleiset 500 tai 300 säännöt, mistä paljon netissä puhutaan, että se laskee tosi karkeasti siis sen, mutta se ei huomioi esimerkiksi niin kuin deklinaatioita tai pikselien kokoja tai tämmöisiä tosi detskuja asioita, mitä se NPF-sääntö jo sitten laskee, niin se kun sä kerrot tavallaan sun kamerat ja kaikki sun tiedot sille, niin sä voit varmistua siitä, että niin kuin saat varmasti hyviä lopputuloksia ja hyvinkin helposti. Joo, toi kuulostaa oikein hyvältä, niin sinne vaan sitten kuulijat perehtymään Photopills-sovellukseen. Stellarium unohtui mainita, mutta tämmöiset planetario-appit on hyviä tietysti myös, jos mietit, että mitä haluat kuvata.
No niin, joo, no mä sanon tuosta Stellariumista, että sehän tosiaan kertoo sen, näyttää tähtitaivaan sellaisena kuin se minäkin hetkenä on, että voi todellakin katsoa, että milloin vaikka kuu on näkyvissä ja milloin milläkin korkeudella tai milloin joku planeetta on näkyvissä ja näin poispäin. Että Stellarium on todella hyvä työkalu kyllä ilman muuta myöskin. Joo, sitä on itse kanssa tullut käytettyä ihan paljon. Mulla on teille molemmilla vielä tällainen kysymys, että kun te valokuvaatte, niin miten paljon teillä menee aikaa siihen itse kuvaamiseen, miten paljon sen kuvaamisen suunnitteluun ja miten paljon sitten niiden kuvien jälkikäsittelyyn? Ville voi vaikka aloittaa. Riippuu tosi paljon. Joskus mä menen ihan niin sanotusti juosten kusten sinne kentälle, tai itse asiassa aika usein, mutta no nyt viimeksi just kun kuvasin kuun nousua tässä nyt viime viikolla parina kertana, niin kyllä mä käytin ihan aikaa ja vaivaa ihan hartaasti. Mä etsin, että missä olisi hyvä kohde, mistä kuvata kuuta. Ja käytin tosiaan sitä fotofilssiä tosi paljon tässä hyödyksi. Itsessään kuvausreissut nyt aika monesti kyllä venähtää hyvinkin sinne aamuyöllekin asti, jos on paljon kuvattavaa, mutta riippuu vähän, mitä siellä nyt tulee vastaan. Sitä ei oikein ikinä tiedä, kun joskus tai ainakin itse on siis semmoinen, että mä tosi harvoin kuvaan samassa paikassa niin kuin monta kertaa. Mä aina yritän etsiä vähän uusia spotteja ja pitää sillä tavalla myöskin mielenkiintoa yllä ja haastaa itseäni, niin siellä voi tulla ihan tosi mielenkiintoisia yllätyksiä aina kentällä, mikä voi venäyttää sitä reissua enemmänkin, mutta kyllä siinä voi se vaihtelevaa hommaa on, mutta itsessään niin sitten kuvien tuottamisesta, niin kuin jälkikäsittelystä, niin taaskin riippuu, mitä on kuvannut, mutta Lightroom käytännössä ja Photoshop, ne on niin tehokkaita softia jo nykyään, että jos on semmoinen tietokone, missä on yhtään enemmän tehoja ja se jaksaa niitä pyörittää silleen ja jouhevasti, niin kyllä ne aika tehokkaasti ne kuvat muodostuu, että sanotaan näin, että jos mä teen yhden timelapsen, niin siinä menee tunti. Ihan sama, onko kuvia 100 vai 5000. Molempia vaihtoehtoja on tullut tässä vähän väliä vastaan. Mutta sitten taas, jos on semmoinen kunnon komposiittikuva, että otetaan niin kuin yhdistellään kuvia paljon, eri valotuksia, vaikka eri tarkennuksilla, kuvataan semmoinen kunnon panoraamakuva, vaikka kaikkia näitä tekniikoita keskenänsä, niin siinä voi helposti mennä vaikka kokonainen päivä, että sitten yspätään siellä Photoshopissa oikeasti, niin kuin jos haluaa hyvää lopputulosta. Ja sitten puhutaankin jo kuvien tiedostokoot on jo sitten jo niin kuin gigatavuja, että se on jo sitten semmoista hommaa. Joo. Juu, se on tosiaan prosessi ja miten kauan se vie aikaa, niin se tosiaan vaihtelee toki just digi- ja filmikuvailla vähän eri tavalla. Mulla, mitä mä sanoisin siis, jos on astrokuvauksesta kyse, niin totta kai sitä joutuu jonkun verran käyttää siihen suunnitteluun aikaa. Kuvaamiseen menee tietysti, jos otetaan valotuksia, niin sanotaan mä olen tuommoisella seurantajalustalla, niin mä oon kameraoptiikalla kuvannut tähtitaivasta semmoisia, sanotaan 5 minuutin valotuksia, mutta kun sinne maastoon lähtee, niin kyllä siellä varmaan 1-2 vietetään aikaa yleensä ja matkat päälle. Ja sitten on tietysti se pimiö, filmin kehitys. Siinä menee semmoinen 20 minuuttia saattaa kuluttaa, puoli tuntiakin saattaa mennä. Siinä on niitä kaikenlaisia valmisteluja ja muuta. Ja sitten se pimiö työskentely, joskus siellä joutuu tosiaan niitä kuvia nysväämään ja tekemään kaikenlaisia varjostuksia ja lisävalotuksia sitten siihen kuvaan. Ja niin ne kaikki ne sen saattaa yhteen valmiiseen kuvaan, niin kyllä siinä saattaa vähän kuvasta riippuen, niin saattaa helposti mennä puoli tuntia, ehkä joskus saattaa tuntikin mennä, että siinä todellakin joutuu nysväämään ja hakemaan niitä säätöjä siellä pimiötekniikan keinoin, niin ehkä suunnilleen
täällä ei voisi ajatella tyypillistä valokuvausprosessia. Että kyllä se itse asiassa on varmaan se pimiö työskentely loppujen lopuksi se, mihin menee sitten ehkä eniten aikaa. Joo. Joo. Kauan tuommoisessa niin kun kuvitellaan, että sä teet muutaman kuvan siellä pimiössä, niin kauan siinä menee aikaa? No siis sanotaan näin, että jos on tällainen helppo tapaus, että kuvassa on suhteellisen tasaiset kontrastit, niin ei tarvita mitään varjostuksia tai muita kikkoja, niin se saattaa tulla kyllä parhaassa tapauksessa varsin nopeastikin, että silloin se on niin kuin, sanotaan kyllä se 5 minuutissa tekee, jos on tällainen helppo tapaus, ja sen tekee hyvin helposti kyllä 5 minuutissa sen kuvaan kaikkineen. Mutta tosiaan, jos on vaikea tapaus ja siellä oikein perfektionismi vaivaa, niin kyllä siellä saattaa välillä sitten tulla nysvättyä sillä, että yhteen kuvaan saattaa se puoli tuntia tai tuntikin vierähtää helposti, jos on siis tämmöinen vaikeasti vedostettava kuva, mutta se tosiaan vaihtelee ihan tapauksesta toiseen. Sun täytyisi tehdä tuosta kanssa jotain tubevideota, että selostat, että miten se homma nyt oikein hoidetaan. Joo, siinä voisi ollakin idea kyllä. Mä voin tulla joskus katsomaan ja mä voin tehdä semmoista dokumentaarista dokumentointia. Joo, kyllä. Sitten mä voin tehdä se, että mä voin koittaa itse ja sitten mä teen, niin siitä tulee joku semmoinen muumimörön näköinen kuva sitten. Joo, ei muuta kuin tervetuloa vaan testailemaan pimiötekniikkaa Ulvilaan kotipimiöön, niin ihan hauskaa. Joo. Montas noita nyt Suomessa onkaan, noita, jotka oikeasti tiedätkö, niin kuin, onko Suomessa paljon näitä, jotka tekee siis firmat? Niin kuin. Niitähän oli siis tietysti vielä mun lapsuudessakin, tästä 20 vuotta vähän reilu takaperin, niin onhan niitä ollut silloin joka nurkan takana varmaan, Joo. Mutta ei oikeastaan kyllä nykyään. Siis, kyllä niitä on edelleen, että jos puhutaan niin kuin filmin kehittämisestä, niin kyllä niitä on. Siis sanotaan, Tampereella on, Helsingissä on, Turussa on, isommissa kaupungeissa on että kyllä niitä on, että jos itsellä ei ole mahista kehittää filmejä, niin löytyy palveluntarjoajia kyllä. Ja kyllähän tässä jossain määrin on tämä kiinnostus filmikuvaamiskohtaan ylipäätään on jonkinlaista renesanssia nyt nähty, että yhä enemmän niin kuin on filmikuvaajia, ja senhän näki just vaikka nyt tuolla Cygnus-tapahtumassa, että siellä höi tuosta Pöytyältä kotoisin tämä Mikko Iinto, nuori kaveri, joka kuvaa tähtikuvia mustavalkofilmille. Että todella hienoa jälkeen oikein vanhan liitotyyliin, ja muitakin filmikuvaajia, filmikameroita siellä näkyy ehkä enemmän kuin koskaan nyt tässä näinä vuosina, kun Cygnuksella on käynyt. Että kyllä tässä selkeästi on havaittavissa, että tämä niin kuin kiinnostaa ihmisiä, että se on ihan hieno nähdä tosiaan, että filmille kuvaaminen ja nysvääminen kiinnostaa. Tuo on oikeasti aika hienoa munkin mielestä, että sehän on nyt muutenkin huomattu tähän semmoinen trendi, että jengi alkaa saamaan jo ähkyä tuosta teknologiasta. Niin kuin. Joo, kyllä se on. Kyllä ihan se on positiivinen suuntaus. Joo, kyllä. Ja varmaan uskoisin, että tulevan ensi vuoden Cygnuksella, missä se ikinä järjestetäänkään, niin tullaan varmasti taas näkemään ja kuulemaan paljon filmikuvausjuttuja ihan varmasti. Siellä voisi vaikka olla semmoinen workshoppi, että ota itse filmikuva, kehitä itse. En tiedä, onko tommoinen mahdollista, että ottaisi paikan päälle tutkia, jonkun pienen kehittämään. Joo, voisi sitä tutkia sillä, että jos saisi vaan semmoisen pimiön sinne, tilapäisen pimiön tehty johonkin pimeäseen huoneeseen, niin voisi olla hyvin mahdollista. Joku semmoinen kontti, korvan taakse. Semmoinen niin kuin, se voisi olla oikeasti aika mielenkiintoinen. En koskaan itse semmoista koittanutkaan, että siis varmaan tosi moni olisi kiinnostunut koittamaan. No niin, kyllä, ihan tosi juuni. Täytyy pistää korva taakse ja ehkä jotain sellaista nähdään sitten. Kenties ensi vuoden Cygnuksella sitten. Joo. Shoutout kaikille Cygnuksesta, tulkaa Cygnukselle. Kyllä, ilman muuta sinne vaan. Täytyy oikeasti sanoa, että mä oon nyt pari kertaa Cygnuksella ollut, ja ainoa mikä mua harmittaa tässä koko asiassa on niin se, että mä oon ollut siellä vain 2 kertaa.
No, äkkiäkös niitä kertyy vuosien mittaan sitten Näin mä oon kuullut. käytyjä syknuksia. Joo, kyllä. Kyllä. Kyllä se on aika hienoa, että meillä on kumminkin iso harrastajaporukka Suomessa ja kaikkia pääsee näkemään siellä ja oppimaan tosi laaja-alaisesti tästä harrastuksesta. Ei pelkästään kuvaamisesta, vaan siis tähtiharrastuksesta yleisesti. Se on ihan tosi, ja Cygnus on siihen just aivan erinomaisen hyvä paikka kyllä. Mainitaan nyt vielä tämä taivaanvahti, siitä ei tainnut olla tarkemmin vielä siis puhetta. Se pitikin mainita. Että siis, jos nyt innostutte siellä astrokuvaamaan ja mietitte, että mihin näitä kuvia voisi laittaa, niin taivaanvahti on erinomainen paikka siihen. Ja esimerkiksi just näitä revontulia tai haloja sinne näistä kohteista laitettuja kuvia on hyödynnetty ihan tieteellisiin tarkoituksiin, just löydetty uusia revontulimuotoja ja halomuotoja ja tällaista, että myös ihan omaksi ilokseen voi laittaa ja muiden iloksi, jotka sitten niitä sieltä näkee, mutta voi olla jopa tällainen tieteellinenkin hyöty siinä. Kyllä, ja ihan sen lisäksi niin saattaa saada vaikka Tähdet ja avaruuslehteen oman kuvan sieltä. Toimitus etsii sieltäkin kuvia käyttöön. Kyllä, ihan tosi. Niin ilman muuta niin taivaanvahti.fi ja ei vaadi jäsenyyttä Ursassa tai tähtiyhdistyksissä eikä minkäänlaista kerjautumista tai rekisteröitymistä. Että sinne voi kuka vaan laittaa havainnon ja halutessaan ei ole pakko edes omaa nimeänsä siellä julkisesti ilmoittaa, että sekin sellainen anonyymi havainnon jättäminen myös on mahdollista, että sinne vaan revontulikuvat ja halokuvat ja muut semmoiset, niin ne on sinne erittäin kaivattuja ja toivottuja ja tervetulleita. Joo, se on aika hieno sivusto oikeasti, niin kun just aiemmin puhuin sitä, että ihmiset saattaa tehdä huomaamattaan kansalaistiedettä, niin tuolla se etenkin pääsee niin sanotusti oikeuksiinsa. Mutta siinä on sekin hauskuus, että jos joskus näet jonkun, tai siis minkä vaan ufon taivaalla, mikä vaan tämmöinen outo ilmiö, sehän sen on, niin sieltä voit käydä helposti tarkistamassa, käyt katsomassa, että tähän kellonaikaan onko havaintoja laitettu taivaanvahtiin, niin sieltä voi ympäri Suomea tullakin kummasti, että aika moni on havainnut sen saman, ja siellä sitten ammattilaiset on varmastikin tunnistanut, mikä se on. Oli se sitten lentokone, rakettilaukaisu tai tähdenlento. Toivottavasti ihmiset nyt näin kumminkin. He tunnistaisi toisistaan, mutta ei kaikki kyllä tunnista. Mutta se on tähänkin tosi hyvä. Siis mulla kävi just tämmöinen, että sukulaiseni tuossa ihmetteli, että hän näki 10 vuotta sitten jonkun ihme valojutun taivaalla. Mä sanoin, että käydäpäs katsomassa. Ja kumma juttu. Osoittautuikin, että rakettilaukaisu oli Venäjältä siihen aikaan justiin ollut. No niin. Joo. Kyllä. Hänelle selvisi sitten tämmöinen 10 vuoden takainen ihmettely. Joo, tosiaan taivaanvahdista löytyy sit tietoa tällä tavalla havaituista kohteista ja ilmiöistä ja sinne vain matalalla kynnyksellä havaintoja raportoimaan, niin tosiaan mistä sitten kuka tietää, päätyykö jopa johonkin osaksi jotain tieteellistä uutta löytyä. Se on ihan täysin mahdollista, koska näitä ei varmasti vieläkään kaikkia esimerkiksi revontulimuotoja ole löydetty, että vielä uusia löydettäviä ilmiöitä on varmasti. Toki nyt ehkä sen verran sanottakoon, että jos nyt laittaa yhden kuvan sinne, niin se on aika pieni todennäköisyys, että juuri siinä olisi joku mullistava uusi löytö sitten heti, mutta niin kuin kuitenkin periaatteessa mahdollista. Joo, ja se, että niitä voidaan käyttää hyödyksi kumminkin kaikkien, jotka on havainnut saman ilmiön. Joo, kyllä. Joo, sellaista tosiaan. Ihan hyvä jakso saatiin tässä, mutta tosiaan niin jaksolla kunnioitettavasti jo mittaa, niin ruvetaanko pistää pikkuhiljaa pakettiin, ja jos on vielä jotain viimeisiä pointteja, viimeisiä kommentteja tähän loppuun, että jos vielä jotain haluat vielä sanoa tähän loppuun, ennen kuin laitetaan pakettiin. No sen verran pakko kyllä sanoa, että jokainen, joka tätä jaksoa kuuntelee ja ei vielä kuulu johonkin tähtiyhdistykseen, mutta tähtiharrastus ja
valokuvaaminen, tähtivalokuvaaminen kiinnostaa, niin todella vahva lämmin suositus, että käykää katsomassa paikallisen tähtiyhdistyksen niin kuin kerhoillassa, miltä siellä näyttää. Hyvin suurella todennäköisyydellä sieltä löytyy ihmisiä, jotka on hyvinkin rutinoituneita astrokuvaajia, ja niiltä saa ihan ilmaiseksi sitten niin kuin paljonkin sparrausta ja jeesiä, ja muutenkin niin tähtiyhdistyksissä on tosi niin kuin siistejä asioita, mitä voi kokea, niin se ei kumminkaan paljon maksa, niin kuin, että puhutaan jostain parin tai kolmen, no oikeastaan 10-30 euron vuosimaksuista Suomessa. Pois lukien tietysti valtakunnallinen URSA, se on vähän enemmän, mutta tämmöistä, jos oikeasti paikallista pienemmän piirin toimintaa haluaa, niin paikalliset tähtiyhdistykset on tässä hyviä, että todella vahva suositus. Käykää katseella, jos semmoisia löytyy, ja muutenkin, niin jos tähtikuvaaminen kiinnostelee, niin aiheesta löytyy tosi paljon YouTubesta, ja tämmöisiä erilaisia ryhmiähän on siis paljon. Muun muassa vaikka Facebookissa on yövalokuvaajat, on revontulikyttäjät, on vielä Etelä-Suomen revontuli- ja ilmiökyttäjät erikseen, ja Suomen luonnonvalokuvaajat, kaikki tämmöisiä, niin kannattaa käydä niitä katselemassa. Sieltä saattaa roihahtaa ihan uusia inspiraatioita koko ajan, niin se pitää mielenkiintoa tässä harrastuksessa yllä varmasti. Ihan tosi. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Itseltäkin vahva suositus näille tähtiyhdistyksille, että tosiaan rohkeasti vain mukaan. Myönnettäköön, että mä itse olen jäsenenä vain tässä isossa ursassa, mutta asun toisaalta Helsingissä, missä nyt toimii tämä valtakunnallinen ursa. Joo. Oliko meidän jakso nyt sitten siinä? Eiköhän se ollut siinä. Niin hei, iso kiitos Ville, kun tulit mukaan. Oikein mielenkiintoista. Joo, kiitos paljon. Kiitos, kun kutsuitte. Oli mukava olla täällä. Noniin, heippa kaikki kuulijat ja ensi kertaan. Noniin, ensi kertaan. Moi moi.